Eli lämpimästi tervetuloa tähän parisuhteen vallankumoukseen. Aika vaatimaton teema, vallankumous. Ei ollenkaan vaatimaton, enemmänkin hyvin kunnianhimoinen, mutta jotenkin mä ajattelen, että parisuhteeseen suhtaudutaan, parisuhteen hyvinvointiin ja parisuhteen parantamiseen suhtaudutaan jotenkin ää, tietyllä tavalla yleisesti. Eli ajatellaan ehkä lähtökohtaisesti sitä, että esimerkiksi just vuorovaikutustaitojen parantaminen tai semmoiset tietyllä tavalla siinä päällä olevat asiat vaikuttaisi syvästi siihen parisuhteeseen. Mutta tässä vallankumouksessa on ideana se, että meidän täytyy mennä sinne syvemmälle. Että me ei voida niin kuin tavallaan siitä päältä muuttaa sitä, mikä aiheuttaa sen, mitä siinä päällä tapahtuu. Ja eli nämä päivät, mä toivoisin, että sä saat tästä just sen, mitä sä tulit tänne hakemaan. Ja jotta sä saat tästä sen, mitä sä tulit tänne hakemaan, ja varmaan osa on sitä, mitä mä oon tavallaan sanonut, että sä saat tästä. Eli sen, että sä pystyt kääntämään sitä moskaa kullaksi. Mitä se moska nyt ikinä kenelläkin on. Ja syvennetään myös kohta vähän siihen, että mitä se moska nimenomaan sulle tarkoittaa siellä parisuhteessa. Ja mitä se tarkoittaisi, että mitä me halutaan kääntää kullaksi. Mitä me halutaan, että ei kierrä enää kehää. Mitä me halutaan, että menee eteenpäin. Mitä me halutaan tietyllä tavalla kääntää kasvuksi sitä, mikä painaa välillä meitä alaspäin. Ja eli ensimmäisen päivän käännetään just nimenomaan, keskitytään siihen, että miksi mikään ei muutu, vaikka kuinka yritätte. Että miksi siitä suhteesta on tullut semmoinen kuin se on. Ja mä en tietenkään tarkoita sitä, eihän kukaan varmasti ole parisuhteessa jossain niin kuin pelkästään huonoa, vaan enemmänkin just ehkä se, että miksi siellä on ne tietyt asiat, mitkä tuntuu semmoiselta tietyllä tavalla pysyvältä. Miksi se yhteys tuntuu niin helposti häviävän. Parisuhteeseen kuitenkin lähtökohtaisesti ehkä lähdetään hakemaan vähän syvempää yhteyttä johonkin toiseen ihmiseen. Haetaan ihmistä, joka tietyllä tavalla todistaa meidän omaa elämää niin kuin merkitykselliseksi. Saa meidät kokemaan enemmän yhteyttä itseemme, yhteyttä toiseen ihmiseen, näkemään itsemme rakastettavana. Mitä kaikkea se kenellekään on. Ensisijaisesti ehkä kaikki meistä hakee tietyllä tavalla turvan tunnetta tässä maailmassa, joka on täynnä epävarmuutta ja niin kuin, mahdollisuuksia ja jotenkin sitä valtavaa tiedon tunteen, kaiken niin kuin, oikein vyörymää tietyllä tavalla, niin totta kai me halutaan, että siellä meidän maailmassa on joku turvasatama, joku semmoinen, kenen luokse me voidaan palata, joku, kenen luona meillä on hyvä olla, joku, kenen luona me saadaan tuntea olevamme itsemme. Me saadaan niin kuin tuntea olevamme yhteydessä itsemme, me saadaan tuntea olevamme se, ketä me ollaan, me saadaan tuntea, että meistä, että joku edes tässä maailmassa niin kuin oikeasti välittää meistä ja on meidän puolella. Näitä asioita mä ehkä ajattelen, että olisi tärkeää saada parisuhteessa. Mutta sitten välillä, kun me ollaan vuosia parisuhteessa, niin se tietyllä tavalla katoaa. Me löydetään ehkä se juttu siinä alussa, koska me tietenkin siinä alussa me totta kai se ihminen heijastaa meille eri asioita silloin, kun me ei vielä tunneta häntä, kuin sitten, kun me oikeasti tunnetaan hänet ja me nähdään hänestä ne kaikki puolet. Ja meistä itsestämme nousee niin paljon enemmän kaikkia eri puolia. Niin mitä sitten? Miten me tehdään siitä syvempää? Miten me ei mennäkään kauemmaksi? Miten kaikki se, mikä kummassakin meissä nousee, ei viekään meitä kauemmas toisestamme, vaan tuo meitä lähemmäksi toisiamme. Niin ensin syvennetään siihen, että miksi se on tullut semmoiseksi kuin se on, ja sitten sen jälkeen just siihen, että miten me päästään siitä eteenpäin. Eli toivottavasti pääset myös huomenna paikalle. Nyt ihan käytännön asiat. Kukaan ei ole laittanut kameraa päälle, mutta mä toivoisin, että teistä rohkeimmat uskaltaisi laittaa myös kameran päälle, koska siis ainahan me saadaan kaikesta, että mä toivon, että ensinnäkin sä arvostat sitä aikaa, mitä sä käytät mihin tahansa, mihin sä käytät sitä. Ja nyt sä käytät sun aikaa. Mä ajattelen, että sä käytät tämän 1,5 tuntia, toki mä en tiedä, jos sulla on jotain, että sun pitää lähteä aikaisemmin,
Mutta jos sä käytät 1,5 tuntia aikaa sun elämästä, niin ota siitä se kaikki irti, mitä sä pystyt siitä saamaan. Kunnioita sitä sun, kunnioita tietenkin myös mun aikaa, mutta kunnioita sitä sun omaa aikaa, kunnioita itseäsi, arvosta sitä sen verran, että sä oot oikeasti läsnä sille, mitä tässä nyt tapahtuu. Koska useasti me niinku kiirehditään asiasta toiseen ja some ja kaikki ne on täynnä niinku kaiken maailman neuvoja ja vinkkejä ja ajatuksia. Ja sitten me niinku jäädään jotenkin etsimään sitä, että mitä jos tästä löytyisi nyt se joku uusi juttu. Ja sitten me niinku vähän tavallaan vilkastaan sitä ja sitten mä oon silleen, että no en mä tiedä, että oliko tässä nyt meidän seuraava, jolla me ei niinku koskaan päästä syventymään mihinkään. Ja sit se tarkoittaa, ja silloin me ei niinku tavallaan päästä eteenpäin siinä. Eli jos sä vaan pystyt, jos sä et ole nyt semmoisessa tilanteessa, että sä et mitenkään pysty, niin laita kamera päälle. Ja täällä ei niin kuin kukaan ää, arvostele ketään, miltä näyttää tai mitä niin kuin tekee siinä samalla. Mutta se on sulle itsellesi iso merkki siitä, että miten sä arvostat sitä sun käyttämääsi aikaa ja miten sä oot läsnä siinä, mitä sä teet. Ja tavallaan se, että ainahan just se, että jos sä uskallat jakaa jotain täällä, jos sulle nousee jotain tiettyjä asioita tai sä haluat niinku kokea jotain tai sä haluat niinku, jakaa jonkun tietyn kokemuksen liittyen itseesi tai haluat mä vielä vähän mietin, että teenkö mä niin kuin jonkun kanssa yhteistyössä jonkun harjoituksen, mikä voisi tietenkin, yleensä se on aina niin, että kun me tullaan johonkin porukkaan, niin tavallaan se yhden kysymys tai se yhden kokemus tai se yhden tilanne, niin se koskettaakin jollain tavalla meitä kaikki. Että sieltä löytyy jotain tosi tuttua, mutta sitten kun se yksi uskaltaa sanoa sen, niin sitten tavallaan kaikki saa siitä tosi paljon enemmän. Ja sitten jos tässä on jotain uutta tai jos tässä on jotain erilaista tai jos tässä on, toki tässä voi olla ihan sitä samaa, mitä sä oot kuullut aikaisemminkin. Mä en niin kuin voi tietenkään täysin tietää, että minkälaisen elämän sä oot elänyt ja missä kaikkialla sä oot ollut mukana ja mitä sä oot lukenut ja mikä niin kuin tavallaan se sun polku tähän mennessä on, mutta joku voi herättää just vastustusta. Ja mä itse jotenkin tottunut siihen ainakin omassa, että aina kun mulle tulee joku semmoinen vastustuksen tunne, niin mä tiedän, että tässä on nyt jotain, joka on jollain tavalla erilaista, mitä mä oon aikaisemmin ehkä ajatellut tai tuntenut tai kokenut. Tai jos joku ihminen ärsyttää mua tosi paljon, niin yleensä mä tiedän, että siellä on joku oppi tavallaan itselleni tai jotain muuta, niin ainakin niissä kohdissa mä niin kuin kannustaisin sua kiinnittää huomioon, että miksi tämä ärsyttää mua näin paljon, tai miksi tästä tulee näin paljon vastustusta, tai miksi tämä niin jotenkin ei tunnu yhtään oikealta, koska jos sä oot täällä siksi, että sä haluaisit vielä ehkä eri tavalla niin kuin kokea sitä parisuhdetta, niin sittenhän voi olla, että kaikki asiat ei ole sulle vielä selkeitä. Ja sitten se, että jos sä kerrot sen, jos sä saat jonkun uuden ajatuksen tai sulle tulee joku sellainen, että ahaa, en mä olekaan näin ole koskaan ajatellut tai että onpas hyvä juttu tai että no voi tietysti olla, että onpas tyhmä juttu, että en mä ajattele yhtään noin, niin mutta ehkä mieluummin silloin, kun sä vielä saat jonkun semmoisen hyvän ajatuksen, jotta pidetään tämä semmoinen hyvä, kunnioitetaan tavallaan sitä tapaa ehkä nyt käsitellä asioita, mitä käsitellään nyt tässä, kun me kaikki kuitenkaan käytetään tähän aikaan. Niin jos sä saat jonkun uuden ajatuksen tai sulle tulee semmoinen, että ahaa, näinkin voi ajatella tai että ahaa, olisikohan tässä ollut jotain mulle, niin jaa se. Sä voit laittaa esimerkiksi tuonne chattiin kommentin tai jos sä haluat, niin sä voit pyytää puheenvuoroa sillä semmoisella niin kuin, käsimerkillä tuolta. Eli se tulee tuolta, ootas nyt, mä en itse asiassa muistanutkaan katsoa, että mistä se tulee, mutta koska tässä mulle ei nyt ainakaan ole niitä reactions, mutta täällä pitäisi sellainen kohta kuitenkin olla, mistä sä voit reagoida. Jos haluat sanoa jotain ja et löydä sitä, laita tuonne chattiin kommentti. Mutta joo, eli käytä, käytä niin tämä itseesi varten tämä aika. Yksi on uskaltanut laittaa kameran päälle, mutta ei vielä muut. Katsotaan missä vaiheessa muutkin uskaltaa laittaa kameran päälle. No niin. Ja ensimmäisenä valmentajana mä pyytäisin sinua miettimään, että miksi sä oot mukana täällä tänään. Koska jos me halutaan jotain muutosta meidän elämään, jos me halutaan jotain uutta ajatusta, jos me halutaan mitä tahansa
jos me halutaan sinne meidän arkeen, että se ei meekään enää samalla tavalla joku tilanne, tai me halutaan, että parisuhde ei enää tunnu siltä, tai me halutaan, että meidän parisuhde tuntuisi enemmän joltain. Me haluttaisiin tuntea enemmän sitä yhteyttä siellä parisuhteessa, me haluttaisiin tuntea enemmän läheisyyttä, niin me ei oikeastaan päästä sinne ennen kuin me uskalletaan katsoa tosi rehellisesti sitä, että missä me ollaan just nyt. Koska jos me lähdetään niin kuin katsomaan tilannetta, että me ajatellaan, että me ollaan jossain, ja sitten me lähdetään tavallaan siitä rakentaa sitä polkua eteenpäin, niin mehän ei niin kuin päästä eteenpäin, koska me ei olla kappolulla siinä, mitä me oltaisiin niin kuin toivottu, että me ollaan. Mutta jos me uskalletaan rehellisesti katsoa sitä, että mikä tilanne on nyt tässä hetkessä, eli miksi sä oot mukana tänään, mitä sä toivot tältä, miksi sä olet mukana täällä tänään, niin mitä ajatuksia se sussa herättää? Sä voit kertoa ihan ääneenkin, jos sä haluat. Useasti ihmiset, mitä ihmiset useasti sanoo, niin on useasti se, että, että tietyllä tavalla siinä parisuhteessa ne tietyt asiat kiertää kehää. Mä en tiedä, tuntuuko tämä susta tutulta, mutta esimerkiksi se, että välillä löytyy se yhteys, että meillä tulee se joku loma tai meillä tulee se joku viikonlopun yhteinen hetki tai meillä tulee vaan muuten vaan semmoinen jotenkin helpompi tilanne ja sitten meillä löytyy se yhteys sieltä, mutta sitten siellä samaan aikaan siellä taustalla painaa se, että ennenkään tämä ei ole pysynyt, että tavallaan se on vähän niin kuin hiuskarvan varassa, että tippuuko se yhteys pois vai säilyykö se. Eli ei ole varmuutta siihen, että miten se yhteys pysyisi yllä, vaan on enemmänkin vähän enemmän sitä pelkoa siitä, että se yhteys voi tippua pois. Että on kokemuksia kyllä siitä, että eihän oltaisi ehkä siinä suhteessa, jos ei siellä tulisi niitä yhteyden kokemuksia, mutta tavallaan on myös pelkoa siitä, että se tippuu se yhteys siitä, vaikka me löydetään se. Ja ehkä se, että monet meistä ja toki niin kuin itsekin niin voi olla myös niin, että on niin kuin vuosiakin ollut samantyyppisessä tilanteessa, että ei oikeastaan ole ihan varma, että miksi ne tilanteet seuraa toisiaan, että miksi meille käy niin, miksi meille just käy niin, että me löydetään välillä se yhteys, mutta sitten se niinku katoaa, tuntuu, että se katoaa sille yhtäkkiä, tai ehkä jo huomaa sen kehän siellä, että vaikka että kun meillä on riittävän hauskaa yhdessä, tai meillä on riittävän hyvä olla, tai meillä on riittävän paljon läheisyyttä, niin toinen alkaakin vetäytymään pikkuhiljaa. Tai, tai mikä se sulle on? Haluatko joku jakaa, että mikä niin kuin on tavallaan se sun juttu, että miksi sä oot täällä mukaan? Mitä sä niin kuin eniten toivoisit tästä? Mitä sä kaipaisit sun parisuhteeseen? Ja monella voi olla myös tavallaan se, että ollaan yhdessä ja niin kuin ulkoisesti parisuhde näyttää parisuhteelta. Eli meillä on, niin kuin, meillä on yhteinen arki ja meillä on yhteiset lapset, ehkä yhteinen perhe, meillä on yhteinen arki, kaikki mitä siihen kuuluu, mutta tunnetason yhteys puuttuu. Eli ei ole sitä semmoista tunnetta, että me ollaan yhdessä tässä maailmassa ja mä oon sua varten ja sä oot mua varten, vaan että enemmänkin tuntuu yksinäisyyttä tunnetasolla. Joku laittoi tänne. Eli, eli kumppani on välttelevää kiintymyssuhdemallia. Joo. Ja sehän on melkein, ja monet tavallaan tunnistaa sen, just nämä kiintymyssuhdemallit. Mutta mitä sitten? Että mitä tavallaan tehdä sille. Meillähän on tietyt, ja kohta käydään tavallaan läpi sitä, tämä on osa tätä asiaa, että miten me käydään kyllä tässä läpi. Koska kyllähän meillä kaikilla on tietynlaiset kokemukset siitä, että millä tavalla me ollaan oltu niin kuin tunneyhteydessä toiseen ihmiseen ja meidän sisäisen huoltajan kanssa.
Emppu sanoi, että itse haluan pystyä luottamaan yhteyden pysyvyyteen ja rohkaistua itse parantamaan ja ylläpitämään yhteyttä enkä vetäytyä. Kiitos. Tämä on tosi hyvä. Mä ihan pienen hetken vielä odottelen, jos joku laittaa vielä jotain muuta, koska kyllähän se on aina niin, että tavallaan tekin saatte eniten musta irti, kun mä tiedän, että keitä te ootte, ketä täällä on. Mun on niin kuin aina helpompi, on mulla tietenkin tässä tietty ajatus, mutta totta kai mä voin muokata sitä myös sitä mukaan vähän, minkälaisia ihmisiä täällä on ja minkälaisia tarpeita ja toiveita teillä on. Puoliso ei edes tiedä, mitä se yhteys on. Hän ei ole oppinut jakamaan edes ajatuksiaan, vaan pitää kaiken sisällään. Tunnen paljon yksinäisyyttä suhteessa, vaikka olen itse yrittänyt jakaa, jotta puoliso oppisi. Joo. Haluan olla tyytyväisempi ja valita itseni. Nämä on aivan ihania. Ja mä luulen, että nämä koskettaa myös aika montaa meistä. Itse aloittamassa asumisero on uusi tilanne, mutta tavoitella yhdessä jatkossa siihen ajatuksia. Jokin taikatemppu, millä minä itse ymmärrän tätä itseni kautta. Ja yksinäinen täällä kans yhteys puuttuu. Eli semmoinen yhteinen kokemus ehkä tuntuisi olevan täällä se, ainakin jollain tasolla, että tuntuu yksinäiseltä, vaikka on yhdessä toisen kanssa. Juurikin emotionaalisen yhteyden parantaminen. Kiitos. Ja tähän tuli myös peukkua. Kiitos. Ja se on jotenkin niin tavallaan, tuntuu vielä syvemmältä yksinäisyydeltä se, kun me koetaan yksinäisyyttä siinä suhteessa, jolta me nimenomaan toivottaisiin jotain todella päinvastaista. Kukaanhan ei meistä toivo parisuhteeseen lähtiessään kokevansa yksinäisyyttä. Tai kukaan ei valitse parisuhdetta, kukaan ei valitse puolisoa sillä, niin kuin, että ainakaan tietoisesti, että tämän kanssa mä saan kokea yksinäisyyttä. Ja sen takia me käydäänkin täällä tätä lähemmältä, tätä pidemmälti läpi. Mutta kiitos tosi paljon, tämä on tosi arvokasta, että jaoitte sen, että miksi oot mukana täällä. Ja se on tosi arvokasta sulle itsellesi ja mä toivon, että sä kuitenkin itsellesi kirjoitat sen ylös, että mikä se on se, mitä sä tällä hetkellä eniten just haet siihen suhteeseen, jotta sun on myös helpompi tietyllä tavalla löytää se, että kyllähän me niin. Ja joku laittaa, että valitsen yksinäisyyden, kun valitsin sydämen valitun välttelijästä. Mutta eihän me sitä tietoisestihan me ei sitä valita, mutta se ei sitä tarkoita, että me ei voitaisi jatkossa valita tietoisesti jotain muuta, tai me ei voitaisi nähdä siinä jotain muuta. Mutta joo, eli totta kai aina se, mitä me etsitään, mihin me kiinnitetään meidän huomioon, totta kai aina löydetään se. Että jos mä sanon sulle nyt yhtäkkiä, että kerran mulle joku vihreä asia sieltä sun huoneesta, niin mä luulen, että sä löydät sun ympäriltäsi jonkun vihreän asian, mutta vielä sitä ennen kuin mä kysyin sulta sitä vihreät asiaa, niin sä et välttämättä tiedostanut, jos ei sulla ole jotenkin vihreästi sisustettu koko huone, niin sä et välttämättä tiedostanut sitä, että siellä on vihreitä. Ja tämä ihan sama asia tavallaan pätee meillä kaikkiin asioihin. Eli myöskin parisuhteessa, myöskin kaikissa ihmissuhdetyöskentelyssä, myöskin siinä itsen kanssa työskentelyssä, niin meillä on asioita kolmella tasolla. Ja yksi taso niistä on se mielen taso, eli meidän mieli, minkä tahansa kysymyksen mä kysyn sinulta, niin sun mieli pyrkii vastaamaan siihen. Ja sen takia esimerkiksi kysymykset ohjaa tosi paljon meidän elämää tai meidän parisuhdetta ja sitä, mitä me nähdään siitä. Niin kannattaa ehkä kiinnittää myös siihen huomioon, että mitä sä
mitä sä haluat niin kuin jatkossa nähdä? Koska parisuhde ei tapahdu vain mielen tasolla. Me tosi helposti ratkaistaan tai koitetaan ratkaista parisuhteen haasteita mielen tasolla. Eli me koitetaan tietyllä tavalla, me luetaan joku kirja tai me tehdään joku kurssi tai me niin kuin tavallaan, monet puhuu siitä just, että parisuhdetaidot on vuorovaikutustaitoja ja totta kai ne on vuorovaikutustaitoja, mutta tosi harva meistä olisi niin, että ei osaisi vuorovaikuttaa. Kyse on siitä, että me ei valita vuorovaikuttaa positiivisesti niissä suhteissa kuin siinä parisuhteessa. Koska jos me otettaisiin joku parisuhteen tilanne nyt tähän, joka nostaisi meissä tosi haastavia tunteita, jonka takia meille tulisi erilaisia reaktiivisia malleja, ja ne reaktiiviset mallit taas olisi semmoisia tosi haastavia parisuhdetta alaspäin vieviä asioita. Eli esimerkiksi me alettaisiin vaikka syyttää meidän puolisoa jostain, tai just, että me ei hoideta meidän parisuhdetta, tai me sulkeudutaan, me vetäydytään siitä pois, tai käyttäydytään aggressiivisesti, salataan asioita, mikä tahansa, kaikkea sitä, mitä tosi paljon tapahtuu parisuhteessa, mitä kukaan meistä ei valitse. Jos kuka tahansa kysyisi meistä, että onko järkevää parisuhteessa salailla omia tunteita, ajatuksiaan, tekojaan, jokainen meistä sanoisi, että ei. Ei ole kyse siitä, että me ei ymmärrettäisi sitä tai että se ei tulisi meille luontaisesti vuorovaikuttaa toisen ihmisen kanssa positiivisesti. Kyse on siitä, että parisuhteen tilanteet nostaa meissä kehollisia, niin kehon tason tunteita, jotka liittyy aikaisempiin kokemuksiin meidän elämässä. Ja sitten ne tunnetason kokemukset nostaa meidän mielessä erilaisia ajatuksia, joita me aletaan sitten uskomaan, jotka taas sitten niin kuin luo niitä erilaisia haastavia tilanteita siellä parisuhteessa. Eli jos me lähdetään sieltä pinnan tasolta, että jos me lähdetään ratkaisemaan parisuhteen haasteet vuorovaikutustasolta, niin se ei ole millään tavalla kestävää. Koska jos mä sanon sulle, että älä sano puolisolle noin, tai älä tee noin, tai älä vetäydy niissä tilanteissa, mene lähemmäksi, tai mene kauemmaksi, tai älä valita, tai kysy enemmän, tai jaa enemmän sun ajatuksia, tai näin, niin eihän se auta yhtään mitään, koska kyllähän sä tiedät sen. Ei kyse ole siitä, että sä et tietäisi tai sun puoliso ei tietäisi tai että hän ei ymmärtäisi, milloin hän satuttaa sua. Kyllä hän tietää, että jos hän vetäytyy siitä pois, kun sä haluat selittää jotain sun asiaa, niin kyllähän se niinku tietää, että se ei niinku rakenna sitä parisuhdetta. Mutta hän ei tee sitä tietoisesti, vaan hänessä on silloin kehollinen reaktio, joka vetää hänen kehonsa ja mielensä hätätilaan, jolloin hänelle ei ole kapasiteettia tehdä sitä. Kyse ei ole siitä, että hän ei niinku tietäisi, mitä pitäisi tehdä. Kyse on siitä, että hän ei pysty tekemään sitä. Hänellä ei ole siinä kehon, mielen, tunteiden tason kapasiteettia sillä hetkellä tehdä sitä. Koska jos hän valitsee olla kuitenkin sun puolessa, hän haluaisi varmasti tehdä sen. Ja sen takia ehkä semmoiset kotitehtävät ei välttämättä toimi, mitkä tuodaan niinku ulkopuolelta siihen, että sanotaan just vaikka se, että jaetaan 5 minuuttia, että toinen kuuntelee ja sitten toinen niin kuin kertoo vaan tai vaihdetaan näin toisinpäin, niin kyllähän sehän on yleistä parisuhdeterapia ja sehän niin kuin tietyllä tavalla toimii, mutta jos se tuodaan vaan siihen päälle, niin sehän ei sinänsä muuta mitään, koska se ei niin kuin muuta siellä alla yhtään mitään. Eli meidän täytyisi sukeltaa sille syvemmälle itseen. Eli mitä se puoliso heijastaa, mikä ei ole puhtaasti hänen. Koska kyllähän jokainen meidän ihmissuhde, jokainen meidän kohtaaminen, niin kuin kaikkihan tietyllä tavalla heijastaa meille enemmän sitä, mitä me itse ollaan ulkomaailmasta. Meidän ulkomaailmahan voisi heijastaa meille ihan mitä tahansa. Siinä on lukemattomia mahdollisuuksia. Täällä on miljardeja ihmisiä. Täällä on niin kuin, ei kyse ole siitä, että se puoliso olisi puhtaasti jotain tai puoliso käyttäytyisi jollain tavalla tai hänen välttelevä kiintymyssuhden mallinsa toisi meille haastavia tilanteita meidän parisuhteeseen, niin eihän kyse ole siitä, vaan kyse on enemmän siitä, että mitä mä valitsen mun ympärilleni nyt, jotta mä voisin kasvaa enemmän. Ja
mehän ei valita niitä semmoisia asioita, koska ne on yleensähän me kasvetaan vähän niin kuin tietyllä tavalla kivun kautta, ja mä en hae nyt tässä mitään semmoista, että ihmisillä pitäisi olla jotain sielun pimeitä öitä koko ajan, että tavallaan pääsisi eteenpäin ja seuraavalle tasolle, vaan kyllä ihmissuhteissa kasvaminen tietyllä tavalla on, me valitaan ne tietyt asiat siihen alintajuntaisesti, ja sitten me joko uskalletaan kohdata se, mitä se toisi meistä itsestämme esille, tai sitten me jäädään jumiin siihen, että se nostaa vaan sen esille, miten me haluttaisiin korjata, mutta että me ei päästä korjaamaan sitä, että me jäädään vaan satuttamaan itteemme siihen, ja yleensä se on niin, että molemmat, koska parisuhde nyt vaan on semmoinen. Eli parisuhde on ensisijaisesti sinua varten. Kaikki se, mitä se parisuhde nostaa esiin, se kutsuu sinua. Ja sen takia kaikissa mun valmennuksissa ensimmäinen osuus, me unohdetaan se puoliso, koska se ei ole merkityksellistä, mitä se puoliso tekee, minkälainen hän on, mitä hän haluaa. Ja sillä ei ole tietyllä tavalla mitään merkitystä, koska kaikki se, mitä se parisuhde nostaa, niin se kuitenkin kutsuu niin kuin syvempään itsetuntemukseen. Ja joskus niin kuin varsinkin niissä pahimmissa parisuhteen hetkessä olisi todella tärkeää työntää kokonaan pois se toinen ihminen ja olla vaan silleen, että miksi tämä on nyt tässä minua varten. Koska me useasti niin kuin, me mennään niin syvälle sinne, että me ei uskalleta katsoa enää itteemme. Ja parisuhde on siitä haastava suhde, että harvemmin me päästään kasvamaan siitä minkään muun kuin häpeän kautta, jolloin se vaatii ihan valtavasti rohkeutta, se vaatii ihan valtavasti rehellisyyttä, mutta sellainen valtava itsetuntemus ja se niin kuin uskallus katsoa itseään rehellisesti ja sitä tilannetta, niin, niin mikään muu ei voi ikinä tuoda sinua turvallisempaan suhteeseen itsesi ja toisen ihmisen kanssa kuin se, että sä uskallat kohdata sen, mitä se parisuhde kutsuu sua kohtaamaan. Ja tähän me syvennetään nyt vähän lisää. Koska parisuhteessahan me ensisijaisesti halutaan turvaa. Me halutaan kokea turvaa. Sano mulle, jos sä oot täysin eri mieltä, että sä et halua kokea parisuhteessa turvaa. Tai sano mulle, jos sä oot samaakin mieltä, mutta yleensä me halutaan kokea turvaa. Me halutaan kokea just se, että me saadaan tässä elämässä, mikä on aika kaoottista, no jos lähdet seuraamaan mitä tahansa uutisointiin tai mitä tahansa, niin, niin tässäkin elämässä, tällä maapallolla, tässä tilanteessa, mistä tämä maapallo on, niin, niin mehän niinku, ei me mitään muuta oikeasti kaivata niin paljon kuin turvaa. Ja me ei voida mistään, me ollaan laumaeläimiä, me tarvitaan se turvan tulle tietyssä pisteessä toisesta ihmisestä. Mutta se haaste tulee just siinä, mikä nyt nousi jo esille. Eli niin kuin nostettiin täällä kiintymyssuhdemallit esille. Eli kiintymyssuhdemallihan kertoo siitä, että miten meitä on opetettu säätelemään tunteita itsemme kanssa, sen meidän ensisijaisen huoltajan kanssa ja kaikissa muissa kiintymyssuhteissa meidän elämän aikana. Miten mä oon oppinut mun ensisijaisen huoltajan kanssa säätelemään omia tunteitani. Miten hän on opettanut mua siihen. Ja toinen suhteen niin kuin, osa-alue on se, että miten mä oon saanut yhteissäädellä tunteitani tämän mun ensisijaisen huoltajan kanssa. Eli miten mä oon oppinut säätelemään sisäisesti tunteita ja miten mä oon oppinut säätelemään tunteita toisen ihmisen kanssa. Ja useimmat meistä eivät ole oppineet tätä tietenkään kauhean 100%, vaan siellä on niitä aukkoja. Eli me ei olla ihan täysin voitu luottaa siihen, että se meidän turvallinen aikuinen tulee ja tulee yhteissäätelemään meidän kanssa tunteita, vaan se turvallinen aikuinen onkin voinut sanoa, että mitä isopoika nyt tuommoista itkee, että mitä toida siis tunteet. Ei yhteissäädellä sitä, tulla siihen niin kuin tavallaan säätelemään sitä, validoimaan sitä tunnetta, jolloin me pystyttäisiin niin kuin tuntemaan turvaa toisen ihmisen kanssa silloin, kun meillä on sisäisesti haastava tilanne. Eli meillä on joku haastava tunne meidän kanssa. Onko turvallista, että toinen ihminen tulee siihen vai ei tule? Tuleeko hän mun turvaksi vai eikö hän tule mun turvaksi silloin, kun mulla on haastavaa olla mun sisäisen tunteen kanssa. Ja sitten toinen se, että opettaako hän mulle, että miten mä olen sen mun sisäisen
tunteen kanssa? Sanoiko hän vaan, että työnnä se pois, ei tollaisia tunteita saa olla ja mitä tuosta nyt itkemään? Tai suuttuuko hän jopa siitä, jos mä oon vihanen tai jos mä itken tai mitä tahansa tunnetta mä sitten. Eihän, kaikki tunteethan on tietyllä tavalla neutraali. Oli se vihaa, oli se suru, oli se katkeruutta, oli se mitä tahansa, oli se niinku, mitä tahansa. Ne on sinänsä niinku neutraaleja tunteita, ne on vain tunteita. Mutta yleensä me ollaan opittu pelkäämään tietynlaisia tunteita. Me ollaan opittu pelkäämään vaikka vihan tunnetta tai sitä, tai me ollaan opittu tuntea häpeää siitä, että me tunnetaan jotain tietynlaista tunnetta, koska meille on sanottu sillä lapsena, että mitä tuommoista nyt ja ei tuolla väliä ja ei tuo nyt tuo ja älä nyt ja näin. Ja silloin tavallaan me, me ei saadakaan tuntea sitä, mitä tunnetaan. Me ei saadakaan olla sitä, mitä me se ollaan. Meissä on jotain häpeällistä, mutta mitä sitten, kun mä silti tunnen vaikka vihaa tästä. Ja toi toinen sanoo, että ei tästä nyt saisi tämmöistä tuntea. Tai mua silti harmittaa, surettaa, itkettää tai ihan hirveästi. Ja toinen sanoo, että mitä nyt itkemään. Niin nyt mä en tiedäkään, kun mä oon lapsi, että onko mä totta, onko minusta jotain häpeällistä. Niin tavallaan tämä dynamiikka on luonut meille sen, että miten me ollaan myös parisuhteessa, minkälaista parisuhdetta me haetaan. Mutta tämä ei ole mikään tuomio. Tämä ei tarkoita sitä, kun moni on sillä, että mulla on tämmöinen kiintymyssuhdemalli ja mun puolisolla on tällöin kiintymyssuhde. Kyllä, se on hyvä tietää, mutta mitä sitten? Eihän siihen tarvitse jäädä jumiin. Sähän voit lähteä rakentamaan turvallista kiintymyssuhdetta itseesi. Sä voit lähteä rakentamaan turvallista kiintymyssuhdetta puolisoon. Sehän on se juttu, se on se parisuhteen ydin yleensä. Me haetaan parisuhde meidän elämää siksi, että me voitaisiin korjata sitä, mitä on tapahtunut silloin joskus aikaisemmin. Eli jos me ei olla saatu kokea sitä, että me saadaan olla oma itsemme, että me saadaan rakkautta omana itsenämme meidän just sieltä entiseltä huoltajalta. Hän ei ole pystynyt antaa sitä meille sillä tavalla, kun me oltaisiin koettu, että me ollaan rakastettu, jolla me ollaan jääty hakemaan tietyllä tavalla rakkautta suorittamisen kautta esimerkiksi. No jos mä vielä olisin vähän kiltimpi tyttö, niin kyllä se sit varmaan näkisi mut ja rakastaisi mua ja tulisi munkaan leikkimään tai näkisi mut semmosena kuin mä oon. No kyllä, jos mä vielä vähän saisin paremmat numerot koulussa tai jos musta vielä tulisi vaikka lääkäri tai jos mä mitä tahansa, niin kyllä se mun isä sit tulisi ja se näkisi mut ja niin kuin se olisi niin kuin tavallaan munkaan läsnä ja se olisi niihin mun juttuja ja se arvostaisi mua ja se antaisi mun olla semmoisen kuin mä oon ja se ottaisikin mut syliin, kun mua itkettäisi eikä se työntäisi mua pois. Mutta kun se ei mene niin, mutta sitten kun me mennään tämän kokemuksen kanssa parisuhteeseen, niin me ei mennäkään enää aikuisen roolissa parisuhteeseen, vaan me mennään siinä pienen lapsen roolissa, joka on jäänyt kaipaamaan sitä, mitä se ei ole silloin saanut. Ja tärkeintä parisuhdetyötä on nimenomaan se, että me lähdetään tunnistamaan se, että mikä osa meistä milloinkin puhuu. Että ollaanko me, kun nythän me voidaan harjoitella sitä, nyt me voidaan tulla aikuiseksi itsellemme, nyt me voidaan luoda itsellemme turvallinen kiintymyssuhde. Se ei ole mikään tuomio, jos meillä ei ole sitä nyt. Me voidaan luoda sitä koko ajan itselle. Me voidaan luoda sitä siihen parisuhteeseen. Mutta me tietenkin useasti tarvitaan siihen, voidaan olla, että me tarvitaan siihen just joku mentori luomaan tai niin kuin näyttämään tavallaan, että miten se tehdään, jos me ei ole opittu sitä meidän vanhempien kanssa tai siellä meillä aikaisemmin. Mutta ei me tarvitse jäädä siihen kiinni, vaan me voidaan mennä niin kuin siitä eteenpäin. Ja siksi me ollaan täällä tänään. Ja siksi mä puhun parisuhteen vallankumouksesta, koska me ei tarvitse jäädä kiinni niihin asioihin. Me ei tarvitse vaan ymmärtää sitä, että meillä on erilaiset kiintymyssuhdet. Me ei tarvitse vaan ymmärtää sitä, että se, minkälainen meidän vanhemmat on ollut vaikuttanut siihen, minkälaisia me ollaan nyt. Kyllä, se on tosi tärkeä tieto, mutta se on edelleen vain täällä ajatuksen tasolla. Silloin me jäädään vaan tänne. Ja meidän ajatukset on aika huono juttu, jos me jäädään sinne, varsinkin parisuhteessa, koska tutkimusten mukaan me toistetaan niitä samoja kelloja meidän päässä jatkuvasti. Ja useimmilla meillä on yksi semmoinen reaktiivinen haastava malli se, että meidän mieli on keksinyt jonkun tarinan sille, miksi meidän puoliso käyttäytyy tietyllä tavalla. Ja se tarina on yleensä hyvin negatiivinen. Eli mun puoliso ei ilmoita, kun se ei tule aikaisin kotiin, koska hänelle paljon tärkeämpää, hän priorisoi kaikkien muuta asioita elämässä enemmän kuin minua. Ja hän on tosi haitallinen tarina, joka totta kai hajottaa parisuhdetta. Mutta jos mä uskaltaisinkin mennä sinne vähän syvemmälle, jos mä uskaltaisin mennä sinne vähän alemmas, jos mä uskaltaisin tuntea sen, tämä herättää musta sen tunteen, että mä tuun hylätyksi, kun toinen ihminen ei ilmoitakaan mulle, että se ei tule ajoissa.
jolloin mä pystyisin ehkä löytää mun kehossa olevan muiston, mun emotionaalisen trauman kohdan, joka onkin joskus ollut aikaisemmin. Mun, no vaikka nyt se isä, se näköjään tulee multa, tai en mä ole mitenkään suunnitellut esimerkkejä tähän, mitä mä sanon, mutta että mun isä ei nähnyt mua jossain tilanteissa, ja se oli mulle tosi kipeä juttu. Mä olisin halunnut, että hän olisi tullut mua kohti, hän olisi niin kuin nähnyt mut enemmän, mutta hän ei tullut. Ja se sama juttu tavallaan tulee nyt tässä. Mutta kun mä pystynkin olemaan sen kanssa ja mä pystyn huomaamaan sen, että okei, tässä on tämä valtava tunne, hylkääminen, pettymys, suru, pelko jopa siitä, että just, että mut hylätään. Ja sen allon joku kehonmuisto, siellä on joku emotionaalinen trauma. Tämä onkin minussa. Ei tämä olekaan mun ulkopuolella. Niin silloin hän saakin olla töissä pidempään sen takia, että hänellä olikin joku pitkä työpalaveri, eikä se liitykään mitenkään minuun. Ja se niin kuin puhistaa siitä välistä sitä, mitä se emotionaalinen trauma toistaisi koko ajan sinne lisää. Mitä tavallaan se tunteiden tasolla on sitten just nämä kiintymyssuhteet, niin mitä ne tavallaan niin kuin toistaisi meille koko ajan sinne, ja mikä toistaisi sen jälkeen sitä meidän ajatuskehää, joka pitää yllä sitä kehää, mitä tapahtuu siellä parisuhteessa. Mutta miksi mikä ei muutu, vaikka kuinka yritätte, niin yleensä se kyse on siitä, että ollaan siellä ajatuksen tasolla. Enemmän uskallettaisiin tuntea niitä omia tunteita, ei jäädä kiinni siihen, ei jäädä selittämään sitä, ei jäädä niinku selittämään sitä, että nyt mä oon niinku pettynyt ja sitten se niinku tavallaan, että koska mun puoliso sitä ja tätä ja näin. Ja mä en sano sitä, että se kaikki olisi aina itsessä ja toinen ei käyttäytyisi huonosti ja toisen ei tarvitsisi tulla kohti ja näin. Ei, mutta kun me ei päästä niinku tavallaan selkeyteen siitä, mikä on oma osuus, miten me mennään sinne omalle puolelle ennen kuin me niinku harjoitellaan vielä enemmän sitä, että me tavallaan parisuhteen tilanteet käytetäänkin meitä itseemme varten. Että me unohdetaankin se, mitä se toinen on ja lähdetään ajattelemaan vaan sitä, ja mut miksi tämä on mun elämässä. Mitä tämä haluaa mulle peinata. Mutta kun ne meidän ajatukset, ne on niin hemmetin vahvoja, me ollaan ehkä toistettu 10 vuotta sitä ajatuskelaa, että kun mä oon joku viides asia sen prioriteettilistalla ja nyt se ei, niin me on niin kuin ihan äärimmäisen vaikea päästä niistä pois. Ja sitten kun tämä tavallaan tämä ketju, eli tämä emotionaalinen trauma, kun se nappaa kiinni jostain, se tunnistaa sen sieltä tulee kehollinen reaktio, joka nostaa meistä tunteen, joka sitten nappaa ne ajatukset. Niin sen takia, mitä enemmän me opitaan olemaan näiden alempien tasojen kanssa, niin sen enemmän me saadaan tilaa niihin tilanteisiin. Sen enemmän meillä on aikaa reagoida eri tavalla kuin mitä se meidän alitajuntainen malli sieltä sanoisi. Ja niin kuin täällä joku sanoi, että se alitajunta on valinnut sen mulle sun puolison. Mutta mistä se kertoo sulle, että sä oot edelleen siinä? Nyt kun sä oot tiedostanut sen, sä oot huomannut, että se ei ole sulle hyväksi, jos sä oot niinku tavallaan ajatellut sen asian sitä kautta, että mä jo huomaan, että sillä on tommonen ja mä edelleen pidän tätä tässä. Hyvä, mutta miksi sä oot edelleen siinä? Ihan oikeasti, koska meillä on siis yksi elämä aikaa. Meillä on niinku, meillä on ja mä oon nyt aika suora tässä, koska mä oon itsekin käyttänyt vuosikausia siinä, että mä oon niinku jauhanut niitä samoja kelloja päässäni siitä parisuhteesta. Mä oon ajanut itseni uupumuksen ja masennuksen partaalle oikeasti, käynyt työterapiassa sen takia, että mä oon silleen, että kun mä en jaksa ja sitten kun mä oikeasti lähden kaivaa sitä, niin se jaksaminen oikeasti johtuu siitä, että mä en uskalla oikeasti tuntea sitä, mitä tulisi tuntea siinä. Mulla ei ole keinoja mennä sinne mun emotionaaliseen traumaan, mä toistan vaan kaikkea sitä negatiivista. Mun elämästä tulee kauhean raskasta, koska mä tavallaan niin kuin tämä kehä tavallaan pyörii siinä mun elämässä ja se parisuhdehan iloisesti auttaa minua pyörimään siinä, koska niin kuin sanottu, me yleensä valitaan siihen semmoinen puoliso, joka niin kauan ennen kuin me päästään tavallaan itsessämme eteenpäin, niin me pyöritetään sitä siinä. Mutta se on tosi hankalaa, koska niin moni ihminen jotenkin niin kuin oikeasti ihan masentuu tai uupuu sen takia, että se parisuhteessa on niin haastavaa. Ja mä jotenkin, se on jotenkin, se on, mä en halua sanoa, että se on turhaa, koska se ei todellakaan ole turhaa,
Mutta kun siitä voi päästä eteenpäin myös. Mutta joo, jostain syystä jotenkin, jos joku koskee tuohon näyttöön, niin siihen tulee tommosia skraiduja, mutta ehkä me ei välitetä niistä mitään. Mutta siis parisuhde tunnesuhde. Ja jos mä en vielä sanonut sitä tarpeeksi riittävän monta kertaa, niin keskeistä siellä on se turvan tunne. Me haetaan parisuhteesta turvan tunnetta. Ja, ja tunteet on 80% kehon tuottamia. Meidän mieli on vain 20% siellä mukana. Sitten me yritetään sillä 20%. Sitten me vielä sillä yleensä toistetaan niitä samoja kelloja siellä. Ja ää, niin, yritetään sitten päästä siitä eteenpäin tavallaan sillä samalla, mitä me ollaan toistettu jo tosi monia kertoja, johon meidän keho on hirveän tottunut, meidän mieli on hirveän tottunut, ja meidän pitäisi saada oikeasti sinne joku oikeasti silleen, niin kuin, että nyt herätys. Koska mä mä tiedän sen niin kuin omasta parisuhteesta ja siitä omasta matkasta, mitä mä oon käynyt, että sä menet aika syvälle sinne kuoppaan ja eihän ihminen yleensä tee mitään muutosta ennen kuin sen on pakko. Sitten kun se on silleen, että nyt mä en oikeasti enää jaksa, jonkun on ihan pakko muuttua. Yleensä siinä vaiheessa me vasta tehdään, me ollaan niin uupuneet, me ollaan niin väsyneet, me ollaan niin täynnä sitä hemmetin samaa juttua siellä parisuhteessa, tai me ollaan niin vihaisia, tai me ollaan jotain niin silleen, että me niin kuin ollaan tosi kiukkuisia koko ajan siellä koko meidän arjessa tai jotain, että me ollaan vaan silleen, että ihan oikeasti, ja sitten yleensä vielä siinä tilanteessa me ei edes tunnisteta, että mikä on mitäkin, onko tämä parisuhteesta, onko tämä työstä, onko tämä siitä, että lapsilla sattuu olemaan kaikenlaista nyt ja itse, että kantaa aika paljon kaikkea, vai mistä kaikesta tämä johtuu, vai onko tämä kaiken tämän summa. Mun ajatus on se, että ihan sama, minkä sä niistä otat, niin se parantaa ne kaikki. Ja yleensä parisuhde on kuitenkin, kun se on meille se läheisin kiintymyssuhde aikuisen kanssa, niin jos siinä on haasteita, niin meidän on aika haastava pitää semmoista, niin kuin, vaikka jos meillä on vaikka lapsia siinä, meillä on niin kuin hoidettavaa kaikkea taloa ja kaikkea niin kuin lainoja, ja, niin kuin siis, eli pitää saada rahaa jostain, eli pitää olla myös joku työ, toisin sanoen, niin meidän on aika haastava pitää sitä yllä, jos se meidän läheisin kiintymyssuhde myös vetää meitä tietyllä tavalla alaspäin koko ajan. Niin omasta kokemuksesta se, että jos sä lähdet parantamaan sitä parisuhdetta, niin se yleensä parantaa sitä sun koko elämänlaatua tietyllä tavalla. Se tuo paloa enemmän, se tuo tilaa sinne. Ja just tavallaan, kun se parisuhde on kuitenkin siellä niin kuin näyttämässä meistä niistä kohtiin, missä me haluttaisiin mennä eteenpäin, mutta meillä ei välttämättä vielä ole tullut sitä, niin kuin, että miten mä pääsen tästä eteenpäin. No joo, eli emotionaalinen trauma on sitä, että keho muistaa ja pitää itsellään sen, joka on liikaa tunnettavaksi, mutta ne parisuhteen tilanteet nostaa sen esiin kohdattavaksi. Eli meillä on voinut olla tässä ihmissuhteessa tai jossain aikaisemmassa ihmissuhteessa, mutta jossain sellaisessa ihmissuhteessa, joka on niin kuin tämmöinen erityisen merkityksellinen tunnesuhde, kiintymyssuhde, niin meillä on joku tilanne, jossa me oltaisiin tarvittu, että toinen ihminen tulee meidän lähelle. Me oltaisiin tarvittu siihen toinen ihminen yhteissäätelemään meitä. Ja nämä parisuhteen haasteethan yleensä, kun ne on niitä tunnetason haasteet, niin siellä on joku semmoinen juurijuttu. Eli meillä voi olla semmoinen, että me ollaan itse tosi haavoittuvassa tilanteessa. Me ollaan vaikka synnytyksen jälkeen tai me ollaan vaikka meillä on joku läheinen ihminen kuollut tai joku semmoinen, että me ollaan oikeasti vähän semmoisessa niin kuin isosti poikkeuksellisessa tilanteessa meidän oma jaksamisen suhteen. Siinä tilanteessa me toivotaan, että toinen näkisi sen. Me sanotaan hänelle, että mä oon oikeasti vaikka tosi väsynyt tai tämä oli mulle tosi raskasta. Ja toinen sanookin sen pahimman siinä tilanteessa. Eli hän sanoo, että kyllähän muutkin jaksaa ja mitä sä nyt tosta ja nyt mennään vaan eteenpäin. Ja tämä voi olla tosi niin kuin silleen emotionaalisesti traumatisoiva tilanne. Ja tämähän ei, mutta harmillista tässä on myös se, että tässä ei välttämättä ole kyse siitä, että toinen haluaisi olla millään tavalla
tietenkään traumatisoiva, että hän on myös saanut sen saman kasvatusmallin kotonaan, mitä hänen vanhemmat on tehnyt, kun häntä on itkettänyt tai hänellä on ollut joku hankala tunne, ne on tsempannut hän siitä pois. Ne on sanonut, että ei tuossa nyt mitään ja kyllä tästä muutkin menisi eteenpäin ja että on näitä hankaluuksia muillakin. Ja ne on ihan, mulle niin kuin tuntuu pahalta sanoakin niistä, kun ne on, nehän on satuttavia, mutta ne kertoo enemmänkin useasti. Ne kertoo enemmänkin sen toisen ihmisen niin kuin tavallaan osaamisesta kuitenkin. Ja, ja tässä voi olla myös, koska siis vaikka moni ei haluaisi sitä tunnustaa tai todistaa ja näin, niin miesten ja naisten aivot on yleensä hyvin erilaiset. Että et, et jos on heterosuhde ja kyse on siitä, että just vaikka itse on nainen, tai tietenkin mulle helpoin, koska mä itse myös niin kuin kehollisesti kokenut sen. Totta kai mä teen töitä kaikkien erilaisissa ihmissuhteista olevien kanssa, mutta sitä kautta mun on helpointa sitä hakea, koska mä oon niin kuin itse myös kokenut sen. Niin tavallaan se, että siinä vaiheessa kun ymmärtää, että toisenkin täytyy saada olla sitä, mitä hän on, jotta mä voin olla sitä, mitä mä olen. Eli toinen ei välttämättä ole emotionaalisesti samalla tavalla, hän ei niinku tunne niitä tilanteita samalla tavalla, hän ei osaakaan reagoida samalla tavalla, hän ei koskaan ehkä tulekaan reagoimaan samalla tavalla, mutta se ei tarkoita, että hän tarkoittaisi jotain ilkeää tai että minun täytyisi reagoida välttämättä erityisen emotionaalisesti siihen, vaan että mä voisin myös vähän itse kannatella sit itseäni sen kanssa. Eli tavallaan se niinku puolitie siinä välissä, että me useasti haetaan siitä meidän puolisoista samaa, mitä me annetaan hänelle, mutta tätä me ei valitettavasti yleensä koskaan tulla saamaan, koska kukaan ihminen ei voi koskaan ihan samalla tavalla rakastaa meitä, kun me rakastetaan häntä. Se ei ole niin kuin mahdollista, koska me ei ole samoja ihmisiä, meillä on niin kuin, meillä ei ole samat aivot, meillä ei ole samat tunteet, meillä ei ole samat kehot, meillä ei ole samat muistot, meillä ei ole samat maailmankuvat, meillä ei ole samat, ja sen takia me ollaan valittu se toinen siihen, että hän on erilainen. Mutta sitten jossain vaiheessa me ei oikein enää kestettäisi sitä, vaikka oikeasti siinä voisi olla jotain myös itselle semmoista kultaa. Että mitä jos tämä kutsuisikin minua, mihin se kutsuisikaan. Mutta joo, parisuhde on siitä tosi herkullinen, että se tosiaan niinku nostaa esille tätä, mutta se on siitä niinku vähän raaka, että välillä me jäädään niinku tavallaan jumiin tähän vaiheeseen. Eli se nostaa meistä esiin emotionaalista traumaa, joka sitten saa meidät siihen haavaiseen tilanteeseen, eli meistä sattuu jo tosi paljon joku tilanne, sattuu enemmän kuin jos joku muu ihminen tulisi ja sanoisi sen saman asian, ja sitten se tavallaan niin kuin lähtee kiertämään sitä kehää. No joo, eli jos me käydään tätä kolmioa nyt läpi vähän tarkemmin, koska tämä on se pointti, niin kuin, miten me voidaan kokea turvaa parisuhteessa, miten me niin kuin, me koetaan turvaa sen keho- ja hermoston kautta, me koetaan turvaa niiden meidän kokemien tunteiden kautta ja sitten me koetaan turvaa niiden ajatusten kautta. Ja samalla tavalla se parisuhteen tilanteet nostaa meissä kehon muistoja esille, ne nostaa meille sitä emotionaalista traumaa. Ja tämä on just sitä niin sanottua alitajuntaista. Eli niin kauan ennen kuin me opitaan itse kohtaamaan tätä meidän omaa emotionaalista traumaa, me opitaan olemaan myös sen kanssa, niin kauan meidän maailma tietyllä tavalla kapenee, koska jossain vaiheessa aina nappaa tähän ja sitten se lähtee siihen johonkin kehään. Mutta sitten kun me pystytään olemaan tämän emotionaalisen trauman, tämän kehon muistojen kanssa, me pystytään vapauttamaan myös sitä kehoa siitä. Me pystytään niinku kokemaan laajemmin tunteita, me pystytään laajemmin olemaan itse sen kanssa, mikä on meissä läsnä siellä meidän kehossa. Niin sitä kautta me saadaan, me saadaan tilaa, me saadaan enemmän auki sitä tilannetta. Mutta niin kauan kuin me ei edes tunnisteta tätä, me ei päästä tähän käsiksi tai me tunnistetaan se, mutta me ei haluta lähteä kohtaamaan sitä kehollisesti, me ei lähdetä olemaan sen kanssa, me vaan mielen tasolla järkeillään sitä. Eihän me sillä vielä ihan hirveästi tehdä, jos me vaan sillä pienellä mielen osalla tavallaan järkeillään sitä, kun se on siellä kehossa.
Nyt mä jäin miettimään, että mä en ollut kyllä tähän suunnitellut tätä, mutta koska mä oon nyt puhunut niin paljon ja nyt mä puhun vielä niin paljon kehosta. Ja sitten mä vaan puhun ja puhun ja puhun. Ja sitten ehkä teidänkin on aika vaikea päästä sinne kehoon. Niin ehkä me otetaan tähän nyt pian harjoitusväliä kuitenkin. Eli emotionaalinen trauma on jotain sellaista, jossa sä oot tullut ohitetuksi sun tunteitten, sua ei ole kohdattu siinä tilanteessa, kun sä olisit tarvinnut sen toisen kohtaamaan sut. Ja sä olisit tarvinnut sen toisen kohtaamaan sut nimenomaan siellä tunnetasolla. Ei just neuvomaan tai selittämään tai tsemppaamaan pois siitä tilanteesta. Mitä luultavammin, mitä yleisimmin toinen ei ole tarkoittanut sillä mitään pahaa. Hän on tarkoittanut sitä emotionaalista tukea tuoda sulle, mutta hänen tapansa tuoda se ei ole ollut semmoinen, että susta se tuntuisi siltä. Sillä ei ole väliä, miten se on tapahtunut. Sillä on vaan väliä, että suostuuko sä itse kohtaamaan sen itsessäsi. Koska niin kauan ennen kuin sä kohtaat sen itsessäsi, niin sä koko ajan nostatat tavallaan sitä sieltä sun ympäristöstä. Sä voit jättää tämän puolison pois, mutta mitä luultavammin sä valitset samantyyppisen uuden siihen, joka taas niin kuin nostattaa sitä kokemusta niin kauan ennen kuin sä suostut olemaan kohtaamaan sen itsessäsi. Mutta tämä ei ole mikään semmoinen, että tähän tarvitsisi jäädä. No niin, elikkä sä voisit laittaa nyt vähäksi aikaa silmät kiinni. Ja lähteä laskeutua sinne kehoon. Eli kehoon pääsee laskeutua ehkä helpoiten sillä, että lähdet vaan tunnustelemaan sitä alustaa, mikä on siinä sun alla. Jos sä mietit nyt heti 1–10, niin kuinka tietoinen sä olit siitä äsken, että sulla on keho? Kuinka läsnä sä olit sun kehossa? Kuinka hyvin sä tunsit sun jalat, kädet, vatsan, rintakehän, kaulan, pään, kädet? Eli lähde vaan tunnustelemaan, miltä se alusta tuntuu siinä sun alla ja miten erilaiselta se alusta tuntuu, tai miten erilaiselta se sun iho tuntuu niistä kohdista, jotka koskettaa siihen alustaan, kun taas niistä kohdista, jotka koskettaa siihen sun ihoon. Ja sitten kiinnitä huomioon taas sinne, missä se iho painautuu sitä alustaa vasten. Ja sitten siihen, missä se saa olla ihan vapaana. Eli esimerkiksi vaikka posket, missä ne ei kosketa mihinkään. Ja sitten mennään vähän syvemmälle kehoon. Eli hengitä syvää ja tunne, miten se sun rintakehä laajenee, kun sä hengität sisään. Ja supistuu, kun sä hengität ulos. Laajenee, kun sä hengität sisään. Ja supistuu, kun hengität ulos. Ja sitten lähdetään tunnustelemaan vielä vähän syvemmälle sinne kehoon. Eli tiputat vaan sinne kehoon pikkuhiljaa ja lähdet tutkimaan, että missä kohtaa tässä hetkessä sun kehossa on kylmä kohta, mikä tuntuu viileältä. Se voi olla haastavaa aika lämmin ilma, mutta onko siellä joku kohta, joka tuntuu viileämmältä kuin kaikki muut kohdat?
Ja älä tee sitä vaan mielen tasolla. Älä vaan mieti, miltä se tuntuisi, jos siellä olisi joku viileä kohta, vaan ihan oikeasti tunne se siellä kehossa, se viileämpi kohta. Sitten eti sieltä kehosta joku semmoinen kohta, joka tässä hetkessä tuntuu lämpimältä, mikä tuntuu erityisen lämpimältä. Ja hengitä vähän aikaa sen kohdan kanssa. Ja sitten kiinnitä huomioon kahden eri kohdan välillä sun kehossa. Eli siinä kohdassa, missä tuntuu lämpimältä. Ja sitten se kohta, mikä tuntuu viileältä. Ja sitten palaat takaisin taas siihen lämpimään kohtaan. Ja sitten viileeseen. Eli samaan aikaan sun kehossa on olemassa hirveän erilaisia tuntemuksia. Ja tämä on erityisen tärkeää huomata niissä tilanteissa, kun se parisuhde nostattaa niissä sun kehollisen hätätilan. Tämä emotionaalinen trauma on just sitä, että se sun keho luulee, että se on hädässä. Ja se ainut, millä sä voit sitä lähteä kohtaamaan, on se, että niihin kohtiin tuodaankin turvaa. Eli sitten jos sulla on siellä kehossa joku semmoinen kohta, joka tuntuu, että se tässä hetkessä kaipaisi just nyt huomioon. Just nyt, kun me puhutaan näistä parisuhteen haasteista tai kehistä tai siitä, mitä se parisuhde nostaa meissä itsessämme esiin. Mikä minussa haluaisi tulla kohdatuksi juuri nyt? Mikä kohta kehossa aktivoituu? Me ei tarvitse tietää mitään miksi, me ei tarvitse selittää mitään. Mutta me halutaan kohdata se, me halutaan olla läsnä sen kanssa. Kyllä me hengitellään vähän aikaa sen kohdan kanssa. Kiitos. Ja useasti nämä tilanteet, nämä tuntuu nimenomaan just jossain rintakehän alueella tai niskassa tai yläselässä tai hengitellään vähän aikaa vaan sen kanssa. Luotetaan täysin siihen, että se, että me ollaan sen meidän kehon kanssa, että se, että me ollaan sen meidän tunteen kanssa, se on vallankumous. Ja me ei jäädä selittämään mitään, me jäädään vaan tuntemaan. Koska se, mitä me yleisimmin ei tehdä niissä tilanteissa, on se, että me ei uskalleta tuntea sitä, minkä päälle me luodaan se joku suojareaktio, vetäytyminen, vaatiminen, syyllistäminen, selittäminen, ahdistuminen, itsensä häpäiseminen, en taaskaan riittänyt, toinen ei riitä, mitä tahansa, mitä sen alla on. Ei se ole sinä, se ei ole aito sinä, se ei ole aito hän. Se on suojareaktio. Se on jotain, millä sä haluat piilottaa sitä, mitä on sen alla, koska se on ollut liian kipeätä kohdattavaksi. Ja sen takia se on siellä sun kehosta. Ja se on kehon tapa suojella. Mutta kannateltuna ja turvassa, niin kuin nyt vaikka tässä tilanteessa, me voidaan käydä siellä. Mutta jos joku tuntuu muuten siltä, koska nämä tietenkin voi olla myös semmoisia, että siellä nousee jotain syvempää, niin aina se, että vaan aukaisee silmät ja lähtee vaan katsoa, mitä siinä ympärillä on, niin se aina vaan palauttaa tähän tilanteeseen. Mutta hengitellään muutama hengitys vielä sen kohdan kanssa, joka halusi nyt just tulla tähän esille.
Me ollaan ihan äärimmäisen ylpeitä ja onnellisia siitä, että me uskalletaan luottaa siihen, että meidän mieli ei ole niin kuin viisaampi kuin meidän keho, vaan meidän keho on viisaampi. Se on tavallaan se, puhutaan paljon nyt siitä feminiinisestä voimasta ja kaikesta. Se on se. Me koitetaan järkeillä kaikkea, me koitetaan selittää, me luetaan, ja sitten me ollaan siinä, että me ahdistetaan ja masennetaan itsemme sillä. Me jätetään meidän kehoon kaikki se, mikä haluaisi tulla kohdatuksi, ja me toistetaan meidän mielessä kaikkea sitä, mikä vie meitä alaspäin. Ei me olla silloin vapaita. Ja nyt jotain. Tee jotain, mitä sun keho tässä hetkessä kaipaa. Mun keho kaipaa nyt vähän jotain venyttelyä ylöspäin ja vähän niin kuin jotain ihan pientä aktivoimista, vähän ravistelua. Mä en tiedä, miten paljon sä teet jotain hermostoharjoituksia, mutta yleensähän meidän hermosto tykkää vähän siitä, että sitä vähän jotenkin vapautetaan, vaikka sillä heiluttelulla, tärinällä, jollain semmoisella. Yleensä se, että me ollaan just vaikka parisuhteen tilanteessa, me istutaan paikallaan ja niin kuin, ei välttämättä edes katsota toista silmiä tai katsotaan tai ei, mutta tietyllä tavalla me niin kuin ollaan vaan siinä meidän kehon kanssa ja sitten meidän mieli vaan kertoo niitä kaikkea. Ja jo se, että me tehdään niin kuin kehollisesti jotain erilaista, niin se muuttaa sitä. Oli semmoinen hauska ajatus siitä, että jos on joku semmoinen vakava keskustelu ja sitten yhtäkkiä alkaa vaan jotain tärisemään, niin kyllä ainakin varmaan jollain tavalla vähän muuttaa sitä sen tilanteen energiaa, mutta ei ollut nyt ihan se pointti, mitä mä kuitenkaan tarkoitin. No joo, mutta siis, eli emotionaalinen trauma, ja sä voit samalla vaikka vähän vielä niin kuin, vaikka vähän silitellä sun jalkoja tai käsiä tai jotain semmoista, että sä oikeasti oot niin kuin läsnä siinä sun kehossa. Eli ne tietyt kehon muistot, emotionaaliset traumat. Me kaikki ehkä tunnistetaan parisuhteesta sellainen tilanne, jossa me toimitaan tietyllä tavalla ylimitoitetusti. Eli meillä on aikaisemmin ollut ihan normaali tilanne, meillä on kaikki ihan hyvin, me ollaan niin kuin ihan ok joku arjen tilanne, sitten yhtäkkiä naps, ja me ollaan ihan, niin kuin, ihan silleen, että miten tämä voi olla taas mahdollista, miksi tämä meni taas tähän, ei voi olla ei voi olla totta, tämä pitää nyt selvittää, tai sitten se toinen vaihtoehto, jossa just se vetäytyminen, että tästä pitää päästä pois, mutta sielläkin on ehkä vähän sitä samaa, miten tämä tulisi tähän taas, nyt taaskaan mä en riitä, musta ei ole tähän vieläkään, miten voi olla mahdollista, mä en osaa tätä, osaako kaikki muut tämän, ja miten mä oon näin kesken vieläkin, mikä tahansa se on, mikä siellä tulee, jos siinä on tosi valtava tarve saada selitys sille, tai jos siinä on joku valtava tarve lähteä pois, niin voit olla melkein varma, että silloin se nappaa johonkin, jonka kanssa tulisi nyt vaan olla. Pitäisi unohtaa siinä hetkessä se puoliso ja olla sen oma jutun kanssa, mikä siinä tulee. Vaikka se mieli kertoo, että se on kaikki siitä puolisosta ja nyt se taas käyttäytyy noin. Joo, kyllä, mutta edelleen minä olen kantanut taas tänäkin päivänä itseni tähän tilanteeseen. Niin olisiko kuitenkin olennaisempaa, että mä olisin tämän mun oman jutun kanssa. Paljon mahdollista, että se mun puoliso on vaikka mitä. Mutta ennen kuin mä tajuan itsessäni sen, että miksi mä olen tässä, niin mä en pääse eroon edes siitä. Toinen vaihtoehto on se, että mä en näe sitä hänen hyvää puoltaan. Mä en näe sitä hyvyyttä, mä en kiinnitä katsettani siihen, miten hän osoittaa rakkautta. Mä en pysty tuntemaan sitä, koska se nappaa siihen mun emotionaaliseen traumaan kiinni, niihin mun kehon muistoihin, joka nostaa mus just niin valtavan tunteen. Ja sitten sen ajatuskelan, sen hätätilanteen tällä tavalla, niin mä en näe sitä kaikkea hyvää hänessä, mitä hän ehkä toisikin siinä tilanteessa. Ja toki se toinen vaihtoehto on, että hän on vaan huonoa seuraa minulle, mutta siitäkään ei ole mitään tietä muuta kuin sieltä itsensä kautta. Että mä vahvistan koko ajan luottamusta itseeni. Mä käännyn koko ajan
omalle puolelle niin paljon, että mä voin olla ihan sata varma siitä, että minä pidän itseni turvassa. Minä rakastan itseäni. Minä olen itselleni hyvä. Koska jos mä en ole siitä varma, niin mä en pysty ikinä kokea yhteyttä toiseen ihmiseen. Mun on aina pakko suojata itteeni jollain. Mulla on aina laitettava siihen joku suojaverkko päälle, koska mä en ole ihan varma, että jos toi toinen tulee, jos mä päästän hänet lähelle, hän tekee mulle jotain semmoista, mikä on mulle huonoksi, niin mitä jos mä en viekään itteeni pois? Silloin mä en koskaan voi päästää häntä lähelle. Mä en koskaan pääse kiinni siihen, että onko tämä parisuhteen haasteet minussa, hänessä vai meissä yhdessä. Ei ole mitään muuta tietä kuin kasvattaa sitä itsetuntemusta, itseluottamusta, itsevarmuutta. Ja siihen ei ole mitään muuta tietä kuin se, että mä oikeasti valitsen. Että mä oon nyt tässä ja mä valitsen niin kuin oikeasti olla kiinnostunut mun kehosta. Ihan oikeasti mä kirjoitan nyt kaikki, mitä mulle nousee mieleen. Se on äärimmäisen mielenkiintoista, mitä sä ajattelet just nyt. Ja se, että sä oikeasti oot sitä mieltä, että ne sun ajatukset ja tunteet ja ne sun kokemukset on todella tärkeitä. Koska kyllä sä kerrot muille ihmisille sitä kautta, miten sä kohtelet itseäsi, miten sinua tulee rakastaa, miten sinua tulee kohdella. Jos sä et ole itsekään kiinnostunut itsestäsi, omista ajatuksistasi, jos sä et itsekään kiinnostunut siitä, että sä oot turvassa, että sä oot rakastettu, että sinä pidät itsestäsi huolen, niin, niin valitettavasti sit siinä ulkopuolella ei yleensä heijasta sitä samaa. Tai sitten sä et näe sitä siinä toisessa. Mutta tämä ei ole mitään missä pitäisi syyllistää yhtään ketään. Tälle on toki syitä. Se niin kuin tavallaan tulee helposti sieltä meidän, niin kuin, mistä se kenenkin tavallaan aikajana tulee, mutta kyllä se tulee helposti sieltä, mitä me ollaan koettu, mitä me ollaan nähty, mitä meidän vanhemmat on kokenut, mitä meidän isänvanhemmat on kokenut, miten heidän kanssa ollaan oltu yhteydessä, minkälaista turvaa he on kokenut erilaisten ihmisten kanssa, miten he on pystynyt sitä kautta olemaan yhteydessä heidän lapseen, ja miten kautta hän on pystynyt olemaan taas yhteydessä minuun. Mutta ei se tarkoita sitä, että mun tarvitsisi jatkaa sitä mun lapsen kanssa, ei se tarkoita sitä, että mun tarvitsisi jatkaa sitä enää mun puolison kanssa, mutta se tarkoittaa sitä, että se on kipeätä työtä, mitä joutuu välillä tekemään, kun sä joudut kohtaamaan sen. Ja sä joudut kohtaamaan sen, että mä oon minussa. Ja sä joudut oikeasti olemaan. Sä et vaan jää siihen, että tavallaan tulee makaamaan. Sä et sano, että koko ajan toi puoliso on tommonen, vaan sä oot silleen, että mun puoliso on tommonen, mutta miksi mä pidän itseni sit siinä? Ja sitten toinen, että voinko mä olla ihan varma, että se on siitä puolisosta? Mitä jos se on minussa? Koska miksi mä pitäisin itseni siinä, jos mä oon ihan varma, että mun puoliso on tunteeton, hän ei pysty semmoiseen. Ja se on se, mitä mä eniten kaipaisin parisuhteesta. Mitä mä voisin koskaan luottaa enää itseeni, jos mä teen itselleni sen. Että vaikka, että jos mä mietin, nyt mä menen liian pitkälle näihin, mä en tiedä, eikö mä käydä kaikkia asioita nyt tänään, mutta niin kuin, jos mä mietin vaikka mun rajoja, sitä, että kuka mä oon, mitkä on ne mun vaikka 5 tärkeintä juttua, mitkä on toteuduttava parisuhteessa. Jos mä sanon ensimmäisenä, että siellä on toteuduttava semmoinen syvä emotionaalinen yhteys. Ja tällä hetkellä mä en pidä ollenkaan huolta siitä itselleni, että se toteutuu siellä. Niin miten mä voisin koskaan luottaa itteeni? Miten mä voisin koskaan luottaa kenenkään toiseen? Koska jos mä en voi luottaa itteeni, että mä pidän itselleni ne asiat, mitä mä lupaan ja mitä mä eniten toivon. Eli mä oon myös valmis luopumaan niistä ihmissuhteista mun ympärilläni, mutta mä oon myös valmis katsomaan sen, että miksi ne on siinä ensin. Koska jos mä vaan luovun niistä aina, meillähän yleensä on semmoinen sisäinen malli. Toiset jää liiankin sitkeästi suhteisiin. Heillä on semmoinen sisäinen tarve, kyllä tämä selvitetään, tästä tulee vielä, mä tiedän, mä saan vielä selville, mikä tässä on tavallaan se, että miksi tämä on tässä, ja mä niin kuin teen kaikkeni, että tämä selviää, että me voidaan olla vain yhteydessä, toi toinen ihminen näkee mut, ja mä saan olla sen kanssa, ja hän tuo mulle sen turvan tunteen, mä teen mitä tahansa, että se selviää, että mä en luovu tästä. Ja sitten toiset on sillä lailla, että tämä tuntuu haastavalta, mun pitää lähteä pois. Tämä kertoo siitä, että mun pitää lähteä pois. Meillä on yleensä semmoinen sisäsyntyinen jompikumpi näistä malleista niin kuin voi helposti olla, varsinkin jos meillä on kokemus siitä, että me ollaan niin kuin, että meillä on haasteita ihmissuhteissa, niin silloin meillä voi olla niin kuin helposti semmoinen sisäsyntyinen malli, jompikumpi tosi paljon helpompi. Eli tavallaan niin kuin lähdetään tietyllä tavalla liian helposti pois tai ollaan tietyllä tavalla liian pitkään siinä helposti.
Ja kumpikaan näistä ei välttämättä tuo meille sitä, ja, ja totta kai meillä on erilaisia elämiä, meillä on erilaisia, ei kaikki halua edes tietyllä tavalla kasvaa sen parisuhteen kautta, ja se on tietenkin mulle vaikea ymmärtää välillä, mutta kyllä mä sen niin kuin ymmärrän, että ei se ole kaikille. Jotkut ihmiset vaan niin kuin, tietyllä tavalla, ne vaan elää sitä elämää, ja jotkut haluaa tietyllä tavalla niin kuin olla niissä tietynlaisissa tilanteissa, mutta jos ei haluakaan enää olla, jos haluaakin, tuleekin se pointti, että on silleen, että nyt riittää, että ei enää tätä, niin sitten mä voin tietenkin myös auttaa siitä eteenpäin. Mutta joo, eli sitten kakkostaso oli tämä tunteet, eli kyky luoda turvallista kiintymyssuhdetta. Ja kiintymyssuhdehan on kyky kannatella omia tunteita sen verran, että voimme reagoida erilaisiin esimerkiksi parisuhteen tilanteisiin niin kuin aikuisesta käsin, koska muutenhan me reagoidaan sieltä lapsiminästä käsin. Helposti, mikä on itselle niin kuin aikaisemmin ollut tuttua se, että menee semmoiseen niin keholliseen hätätilaa tunnetasolla, että se on tietynlainen, vähän niin kuin pienellä lapsella. Eihän pienellä, jos ihan pieniä lapsia katsoo, niin niille on niin selkeästi erotettavissa joku suru tai pettymys tai viha tai tämmöinen. Ne menee semmoiseen kokonaisvaltaiseen tunnetilaan, joka on enemmänkin semmoinen niin kuin kehollinen ja mielen ja kaiken tason semmoinen niin kuin hätätila tavallaan. Ja hän tarvitsee siihen hän tarvitsee toisen ihmisen. Hänen aivonsa ei pysty vielä tekemään sitä. Mutta jos mä en ole lapsuudessa tarpeeksi saanut sitä toista ihmistä, aikuista siihen mukaan tekemään sitä, niin mulle on voinut jäädä semmoinen kehollinen kokemus siitä, että mä menen itse helposti edelleenkin siihen semmoiseen koko kehon hätätilaan jossain parisuhteen tilanteissa. Sieltä nappaa se joku emotionaalinen trauma, toki siellä voi olla isompaakin traumaa sitten, niin kuin, siis jotain semmoista, että on niin kuin oikeasti jotain pahaa tehty, joka on niin kuin isompaa traumaa. Emotionaalinen trauma, ehkä tunnetason traumaa enemmän, sitä kohtaamattomuutta, mutta sitten siellä voi olla tietenkin muutakin, mutta kuitenkin. Eli tunnetasolla me voidaan niin kuin mennä semmoiseen, eli me ei pystytä kannattelemaan itse omia tunteitamme niin paljon, että me voitaisiin tulla enää aikuisena siihen parisuhteen tilanteeseen, vaan me tullaan hätäisenä lapsena. Ja me toivotaan, että se toinen rauhoittaisi meidät. Me tullaan siihen sillä ajatuksella, että hän tulee ja hän tavallaan niin kuin just lohduttaa, mutta samalla tavalla niin kuin lapsi toivoo, että hänet lohdutetaan. No tämähän ei tietenkään kuulu aikuiseen parisuhteeseen sillä tasolla, vaikka se kuuluu kyllä aikuiseen parisuhteeseen, mutta ei kuulu sillä tavalla niin kokonaisvaltaisesti, vaan kyllä mun täytyy, jotta se toinen voi tulla siihen niin kuin hänkin aikuisesta roolista käsin, niin mun täytyy pystyä kannattelemaan itteeni sen verran, että mä pystyn lohduttaa sitä mun 2-vuotiaasta, 4-vuotiaasta, 6-vuotiaasta siellä mun sisällä ja ole sille läsnä. Tunnistaa sen, että okei, nyt tämä ei olekaan enää ihan niin kuin 40-vuotias aikuinen nainen, jonka tunteita tässä käsitellään, vaan nyt tämä nappasi johonkin ihan nyt mun johonkin niin kuin lapsijuttuun. Ja nyt mä voisin itse mennä lohduttaa itteeni ensin, itse tulla turvalliseksi aikuiseksi itselleni, jonka jälkeen se toinen voi tulla siinä roolissa, niin kuin parisuhteessa kuuluukin tulla, tekee sitä yhteissäätelyä, tulee yhteyteen kyllä mun kanssa, mutta se ei tule niin siitä lapsen vaativuudesta sitä toista ihmistä kohtaan, vaan se tulee enemmänkin siitä aikuisen tarvitsevuudesta. Äh, joo, eli turvallinen kiintymyssuhdehan tarkoittaa sitä, että me pystytään kannattelemaan omia tunteita sen verran, että me pystytään just reagoimaan siellä aikuisesti sellainen oma osuus, mutta sitten meillä on myös se toinen osuus, että me pystytään ottaa myös vastaan sitä yhteissäätelyä sen verran, että me voidaan olla yhteydessä ja myös tietenkin antaa sitä myös toiselle. Mutta se on niin kuin näiden kahden tavallaan tasapainoa. Ja joillain on just niin, että se oma osuus menee niin sinne kokonaisvaltaiseen hätätilaan, sinne lapsen tilaan, että sen takia se ei onnistu se kiintymyssuhde, turvallinen kiintymyssuhde sen toisen ihmisen kanssa. Ja toisella taas me ei pystytäkään niin kuin tulemaan yhteissäätelyyn samalla tavalla sen toisen ihmisen kanssa. Eli meillä ei ole sellaista kokemusta tunteiden säätelystä toisen ihmisen kanssa, että se olisi oikeasti auttanut meitä. Että just jos meillä on vaikka se kokemus, no ei iso
tyttö nyt tuommoista tai poika tuommoista itke tai muuta. Meistä ei tunnu turvalliselta mennä tunteiden kanssa tai meistä ei ollut koskaan hyötyä toiselle ihmiselle jossain tunteiden säätely. Mä en riitä, mä en osaa, mä en pysty, se ei ole mulle luontaista. Mä en osaa yhteissäädellä tunteita toisen kanssa. Mutta nämä on siis opittavia asioita, mutta aika iso osa meistä ei ole oppinut sitä. Ja sen takia meillä on se välttelevä tai ristiriitainen kiintymyssuhde. Ja sitten se vaikuttaa siihen meidän ihmissuhteeseen, mutta ei sen tarvi enää vaikuttaa, jos on valmis lähteä tekemään tavallaan itse enemmän töitä sen kanssa, jos ollaan valmis lähteä siihen vallankumoukseen, koska suurin osahan meidän parisuhteen haasteista just johtuu tästä. Ja suurin osa meistä vielä ehkä ymmärtää tavallaan sen, mutta sitten ei niin kuin tavallaan pääse siitä eteenpäin. No joo. Eli turvallinen kiintymyssuhde tarkoittaa sisäisesti sitä olla turvallisesti erillinen käyttämällä sisäistä mielikuvaa toisesta ja kykyä säädellä sisäisesti itseään. Ja tämähän me ollaan joko opittu tai ollut oppimatta sen meidän ensisijaisen huoltajan kanssa. Ja ulkoisesti kyky olla tarvitseva ja käyttää toista turvanlähteenä. Eli turvalliseen kiintymyssuhteeseen kuuluu myös se, että me pystytään myös itse. Meillä on useasti vähän semmoinen rakenteellinen dissosiaatio tulee periaatteessa siihen väliin. Eli meillä on joku vahva pelko hylätyksi tulemisesta, mikä on yleensä meillä kaikilla jollain tasolla, joka on ristiriidassa sen kanssa, että meillä olisi tarve mennä yhteyteen toisen ihmisen kanssa. Ja sitten se aiheuttaa just sen, että me ollaan silleen, että haluaisin yhteyteen, mutta menen kauemmas ja näin. Ja siihen se tie on vaan se, että me just rakennetaan sitä luottamusta itsemme. Me tullaan sinne meidän omalle puolelle. Me tullaan niihin tilanteisiin aikuiseksi itsellemme. Me ruvetaan käsittelemään sitä meidän omaa emätolista traumaa. Me ruvetaan rakentamaan turvallista kiintymyssuhdetta. Me ei jäädäkään enää vaan pohtimaan sitä, että mitkä ne on ne kiintymyssuhteet, vaan me oikeasti lähdetään eteenpäin siitä. Joo. Eli tunteiden tasolla tärkeintä on se, että on niin kuin kyky luoda semmoista turvallista kiintymyssuhdetta. Sitä me yleensä halutaan sieltä parisuhteesta. Siksi me niin kuin aika useasti ollaan siinä, että me saataisiin kokea sitä turvallista yhteyttä toisen ihmisen kanssa. Ja sit se työ, mikä siinä olisi siinä välissä, niin olisi just se, että me luotaisiin sitä turvallisempaa kiintymyssuhdetta ja siihen oli ne kaksi erillistä tietä. Ja sitten siellä alla oli nämä emotionaaliset trauman käsittely ja näin. No sitten tämä korkein taso, tai korkein ja korkein. Tavallaan pienin taso, tavallaan kaikkeista niin kuin haastavin taso, kun meidän mieli on niin hemmetin vahva. Vaikka meidän keho on ihan tosi vahva ja se just tekee tosi paljon niitä juttuja meidän puolesta, mutta kun ne meidän ajatukset, kun me niin kuin jatkuvalla syötteellä toistetaan niitä ajatuksia ja me ollaan niin varmoja niistä jutuista ja mä niin kuin todellakin tiedän tämän, että tähän liittyy myös paljon haitallisia parisuhdemalleja, just se, että et, et, et ei ole ehkä hirveän hyvä idea, että sä katsot vaikka nyt tämän ja sitten sä lähdet kertoa nämä kaikki ajatukset sun puolisolle. Se ei ole kovin rakentavaa, eikä se ei tule toimimaan, se ei tule auttaa yhtään ketään, se tulee vaan tuottaa sulle pahan mielen. Ja trust me, mä oon kokeillut sitä. Ja kun niin paljon kuin mä oon opiskellut ja tehnyt asiakastyötä ja kaikkea, niin se ei koskaan paranna yhtään mitään, että mä kerron mun puolisolle, mitä hänen pitäisi tehdä. Tai että mä kerron jotenkin, että parisuhteessa yleisesti kuuluisi olla tällaista. Joo, ihan varmasti, mutta se vaan lisää sitä meidän negatiivista kehää, koska se lisää hänen riittämättömyyden tunnetta. Lisää tavallaan sitä, että hänelle tulee niin kuin, yleensä se menee näin. Mutta ajatuksen tasolla siis se, että mitä ajatuksia sulla on sinusta yhteydessä toiseen ihmiseen. Mitä sulle on sanottu, että minkälainen sinä olet ystävänä, minkälainen sinä olet parisuhteessa. Mitä sä sanot itsellesi, minkälainen sä oot, minkälaisia mahdollisuuksia sulla on kokea erilaisia asioita parisuhteessa. Koska sähän uskot kyllä sen kaiken, mitä sä itsellesi kerrot. Ja nyt jos sä mietit vaikka sille, jos sä ihan oikeasti vähäksi aikaa, kato vähän kelloa paljon, jos sä vähäksi aikaa keskityt miettimään sitä, että kuka sinä olet parisuhteessa, mitä ajatuksia sulla on siitä, että minkälainen sä oot yhteydessä toiseen ihmiseen, minkälaisia tunteita muut ihmiset voi kokea sun kanssa, onko sun kanssa helppo olla parisuhteessa, oletko sä rakastettava, ihana, lempeä,
vai oletko sä jotenkin haastava, vaativa? Mitkä on ne ajatukset, mitä sulle nousee mieleen? Minkälainen sinä olet yhteydessä parisuhteessa? Mitä sulle on sanottu? Tuleeko sulle mieleen jotain, että joku on sanonut sulle, että sun pitää, että sä oot vaikka liian ujo parisuhteessa, mitä tahansa, tai liian sulkeutunut, tai liian päällekäyvä, tai liian kontrolloiva, tai mitä tahansa. Mitä ajatuksia sulle nousee siitä, että kuka sä oot parisuhteessa? Ja miten sä voisit ottaa enemmän vastuun siitä, että mitä ne ajatukset on? Johanna laittaa, että mä just mietin, että avautus näistä asioista. Mä sanoin, että älä avaudu, vaan oikeasti pysähdy vaan itse tuntemaan niitä. Tee jotain erilaista, koska mä luulen, että aika moni meistä tekee useasti sen, että sit on silleen, että just kuuntelee tai lukee tai on jossain tämmöisessä mukana ja sitten on silleen, menee sinne puolisolle, että arvaa, mitä tässä pitäisi olla tällaista ja tällaista ja tällaista ja tässä on tästä ja tästä kyse. Mutta mitä jos se olisikin ihan super paljon arvokkaampaa, että vaan sä itse muhittelisit näitä juttuja? Saisit silleen, että tämä on vain minua varten. Se ei ole millään tavalla merkityksellisempää, että sä kerrot sen sun puolisolle. Se on paljon merkityksellisempää, että sä itse ymmärrät sen, että sä oikeasti tunnet sen. Sä toimit sillä tavalla ja sitten hän toimii jatkossa mitä luultavammin eri tavalla. Mä tiedän, että moni ei usko tätä, mutta jos sä oikeasti teet sen, että sä just tästäkin, niin et kerro mitään sille sun puolisolle ja otat vaan sen itsellesi, niin siitä tulee paljon enemmän hyötyä sinulle ja sun parisuhteelle, kuin siitä, että sä menet kertomaan nyt sen. Joo. Pitäisi puhua omista tunteista ja ajatuksista enemmän. Omassa perheessä ei koskaan keskusteltu tunteista tai muustakaan asioissa eteenpäin ilman todellista käsittelyä. Jos on huono olo, niin odottaa, että puoliso huomaisi tajanomaisesti tämän. Niin, mitä jos sä itse huomaisit sen sun huonon olon? Että edes odottaisi, että sen puolison pitäisi huomata se. Mä tiedän, että tämä kuulostaa jotenkin siltä, että aina miksi se puoliso sitten onkaan siinä elämässä ja eikö se muka tarvii sit niinku mitään ja mikä rooli sille nyt sitten enää jää tässä ja näin. Mutta kyllä sille jää rooli. Ja muista, että se on vaan tarina, että sä et osaa puhua sun tunteista. Osaatko sä puhua missään ihmissuhteessa sun tunteista? Älä, mitä jos sä et uskoisi sitä tarinaa, mitä sä nyt kerrot itsestäsi? Tässä on se vaara, että tavallaan tulee, sehän on myös parisuhteelle niin kuin hajottavaa se, että jos mä ajattelen, että, että mulla on mun jutut ja mun puoliso on hänen jutut ja me tavallaan eletään omia elämämme. Sehänkään ei tietenkään niin kuin luo yhteyttä meidän välille. Se riippuu, että mistä niin kuin lähtökohdasta sä lähet sitä, että onko sä oikeasti, että jos sä lähet just menemään sinne omalle puolelle ja niin kuin tavallaan ajattelee niitä että jos sä lähdet menemään omalle puolelle siitä ajatuksesta, että sitten kun mä oon valmis, niin sitten toi toinenkin tavallaan huomaa sen. Tai että jos sä lähdet mm, tietyllä tavalla joko niin kuin rankaisee sitä sun puolisoimista, tai miten mä nyt sanoisin sen, että jos se tulee täydestä rakkaudesta,
se omalle puolelle meneminen. Niin silloin varmastikaan se emotionaalinen trauma ei vaikuta siellä enää niin paljon. Mutta jos omalle puolelle meneminen tuntuu lopulta niin kuin itsen tai toisen hylkäämiseltä siinä mielessä, että se ei niin kuin, mites mä nyt, koska siinä on riski lähteä tavallaan just siihen, että no mä menen mun omille joogaretreeteille ja teen tätä mun omaa elämää ja sitten mun puoliso saa tehdä mitä se haluaa. Sehän ei lisää yhteyttä. Mutta se lisää yhteyttä, jos mä uskallan mennä sen mun puolison lähelle niissä erilaisissa tilanteissa. Mä uskallan tavallaan niin kuin olla hänen lähellä. Mutta sitten ne tilanteet, mitkä nostaa minussa hankalia tunteita, mä uskallan käsitellä ne tavallaan siinä. Että mä en lähde pakoon sitä, mitä se puoliso nostattaa minussa, tavallaan menemällä vaan niin kuin kauas. Vaan mä uskallan mennä myös sen puolison lähelle ja niihin tilanteisiin ja yhteyteen hänen kanssa. Mutta mä siinä tilanteessa tavallaan lähden tuntea sen, mitä se nostaa. Joo. Ja tämähän ei siis sinänsä just ole niinku kenenkään vika. Et ainut ajatus on jo se, että pystyisi niinku ymmärtää itseä enemmän ja sitten lopettaa myös sen itsensä sekä toisen syyttelyn. En saa oikein kiinni meidän tilanteeseen tästä. Olen prosessannut omia asioita ja menneisyyttä ja jakanut niistä puoliselle ja saan kyllä aina läsnäoloa ja hiljaista hyväksyntää ja ymmärrystä. En kuitenkaan saa vastakaikukeskustelua sitä yhteyttä aikaiseksi. Onkohan vain niin, että täytyy miettiä, onko kaikki muu hyvä tässä suhteessa sen yhteyden puutteen arvoista? No niin, tässä on just vaikea vähän saada kiinni siitä, että ensinnäkin mitä se tarkoittaa, että sä oot prosessoinut niitä, onko se mielen tasolla vai onko se oikeasti tehty sitä kehon tason työskentelyä, että mitä se tarkoittaa se prosessointi ensinnäkin. Ja sitten toinen on se, että mistä lähtökohdasta sä oot niinku jakanut niitä puolisolle ja miksei se riitä, jos se on hiljaista hyväksyntää ja ymmärrystä sulle. Mitä hänen pitäisi tehdä, jotta se tuntuisi susta yhteydeltä? Tässä on niin kuin monta vielä semmoista kysymysmerkkiä. Tota, ehkä tämä ehkä tämä selviää vielä huomenna, kun me jatketaan tuosta, että miten mennä siitä eteenpäin. Mutta niin, eli mitä se on, että miten sä oot prosessoinut? Monihan meistä tavallaan niin kuin osaa kyllä selittää sen oman historiansa. Että me osataan niin kuin mielen tasolla selittää se, että, että koska mun isä oli semmoinen, että silloin kun mä olisin tarvinnut häntä, niin hän enemmänkin kääntyi pois tai hänellä oli jotain omia juttuja, että hän oli vaikka hiljaa pitkään tai jotain, ei tullut mun lähelle tai näin. Niin sitten mä niinku tavallaan näen, että okei, no puolisossa on samanlaisia piirteitä ja sitten se niinku heijastaa mulle siitä. Mutta mitä sitten? Eihän sehän ei vielä anna mitään, tai ei se on niinku silleen, se ei vielä niinku, se ei vielä, vielä niinku muuta mitään. Toki se on niinku, sekin on totta, ja se varmaan niin kuin auttaa sitä mielentason ymmärtämistä just siellä ajatuksen tasolla, mutta entä sen keho- ja tunteen tasolla? Niin se on niin kuin just se juttu. Niin.
Ja tämä on musta tosi hyvä kysymys, koska moni on silleen, että toivoisi, että se puoliso avaa enemmän itseään ja sitten ajattelee, että sillä, että mä kerron enemmän itsestäni, niin hänkin kertoo enemmän itsestään. Sehän ei mene niin. Mutta huomista varten mä pyytäisin just sua miettimään, että miksi sä haluaisit, että hän jakaisi just enemmän itsestään ja miksi just se ei loisi sulle sitä yhteyden tunnetta. Mutta Mutta mä luulen, että jos sä oot siinä tilanteessa, jos tämä jatkuu tämä tilanne, niin sä et ole vielä päässyt käsittelemään sitä sun emotionaalista traumaa sieltä. Että sulle ei ole ehkä löytynyt vielä niitä kehollisia välineitä tavallaan käydä läpi sitä. Joo. Ja no me voidaan käydä huomenna vielä vähän, no me ei nyt mennä noihin kehiin. Ja mutta me voitais, menikin vähän enemmän aikaa tähän, mitä mä ajattelin. Mutta ehkä me lähdetään tästä liikkeelle sitten huomenna, koska jos mä jätän teidät miettimään vaan tarpeita ja toiveita, ja sitten mä jätän teille nyt tämän tiedon, mitä mä tässä sanoin, niin sitten tuutte huomenna pettyneinä, koska sitten te just menette kertoa sille teidän puolisolle kaiken tämän, ja sitten te vielä otatte niin kuin, tavallaan mieleen ne tarpeet ja toiveet ja kaikki, ja sitten se peilaatte sitä, että miten se ei toteudu siinä parisuhteessa just nyt, ja sitten se ei palvele sitä tarkoitusta huomenna. Niin ehkä mä nyt niin. Olisi parempi, jos kumppani jakaisi ne asiat, oli vaikka negatiivisia, sekin olisi parempi kuin olla hiljaa, välinpitämättömyys ja emotionaalinen etäisyys. Mitä tämä kertoo sulle, Emma, että sä olet semmoisessa tilanteessa, missä sun tärkein ihmissuhde heijastaa sulle välinpitämättömyyttä ja emotionaalista etäisyyttä? Se on just sen emotionaalisen trauman oire. Johannalla on sama. Se on just sen emotionaalisen trauman oire. Mä tiedän, että sitä on niinku, koska se on jotain, mitä sä et ole kokenut olla ilman sitä, tai niinku vapauttaa itseäsi siitä tunnetaakasta, mitä siellä sun kehossa on, joka tuottaa tavallaan lisää sitä välinpitämättömyyttä ja emotionaalista etäisyyttä. Ja sama Johannalle. Jos sä olisit nyt ihan sata varma, Emma ja Johanna molemmat, jos sä olisit ihan sata varma siitä, että sä olet täyden rakkauden arvostuksen, jos sä pystyisit yhdistyä nyt siihen tunteeseen, että sä olet ihan oikeasti kaiken rakkauden, kaiken yhteyden. Sä olet sen arvoinen, että sun lähimmät ihmiset kääntyy sinua kohti. Ne ei käänny poispäin, vaan ne kääntyy sinua kohti. Niin mikä tunne sieltä tulisi sulle nyt tähän hetkeen? Jos sä mietit nyt ittees ja sä mietit sitä tilannetta, että sä oot siellä parisuhteessa ja se heijastaa sulle välinpitämättömyyttä ja emotionaalista yhteyttä, sitä, että se sun puoliso ei jaa sulle, se ei jaa sulle negatiivisia, se ei jaa sulle positiivisia, se on siinä sun elämässä, mutta se ei anna sulle mitään tunnetasolla. Niin mikä tunne sulle nousee esille? Onko se pettymys, onko se suru, onko se riittämättömyys, kelpaamus, arvottomuus, onko sussa jotain vikaa? Miksi sun tärkein ihmissuhde sun elämässä, sun ainoa, no, nyt me puhutaan parisuhteesta, niin mä ajattelen, että me ollaan niin kuin tämmöisessä parisuhteessa, missä on vain kaksi ihmistä. Sulla on sun elämässä yksi ihminen, jonka kanssa oot tosi tärkeässä kiintymyssuhteessa.
Se on se sun elämän rakkaus. Miksi se heijastaa sulle mikä tunne sulle nousee esiin, kun se nostaakin, se heijastaakin sulle vaan välinpitämättömyyttä ja emotionaalista etäisyyttä. Onko sinussa jotain vikaa, onko hänessä jotain vikaa, miksi sä oot semmoisessa tilanteessa? Viha, ärtyneisyys, olo, että minusta ei välitetä. Okei, tunne sitä vihaa, oikeasti oo sen vihan kanssa. Anna sen tulla, mitä hittoa. Miksi hemmetis joku ihminen on sun elämässä, jos hän niinku, miksi hän lähde pois siitä, jos ei hän välitä susta? Hän nyt hemmetti, että hän on siinä ja niinku, hän vaan niinku on siinä ja osoittaa sulle, että sä oot mukaan jotenkin, niinku, että susta ei tarvitsisi välittää. Oo sen vihan kanssa. Onhan se ihan väärin. Tekisi myös jotain muutakin, mutta siis sehän on ihan hirveetä. Oikeasti yksi hitto ihmissuhde miljardeista ihmisistä ja se on siinä ja sitten se on vaan niin kuin silleen, että katsoo poispäin. Ja se on se ainut ihmissuhde, jonka pitäisi katsoa suhun päin, jonka pitäisi oikeasti nähdä sut semmoisena kuin sä oot. Pitäisi arvostaa eniten sitä, sen pitäisi katsoa sua silleen, että jumalauta, miten kaunis, ihana ihminen tässä on. Ei se auta, että sä kysyt, miksi se toimii näin, kun ei hän osaa siihen vastata. Mä luulen, että Johanna tai Emma on kyllä varmaan kysynyt, että miksi toimii noin. Mutta mä luulen, että hän ei osaa siihen vastata, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Merkityksellisempää on se, että sä tunnet sen vihan, sä tunnet sen ärtyneisyyden, sä tunnet sen, sä oikeasti omistat sen, että on minussa, että minusta ei välitetä, että mä olen näin, että tämmöinen ihminen mä oon, että minusta ei oikeasti välitetä. Ja sä oikeasti uskalla tuntea sen sun kehossa, että anna vaan sun mielen sitä selittää, vaan sä oikeasti meet siihen tunteeseen se sun kehossa, missä kohteessa se sun kehossa tuntuu, kun se hitto ihmiset vaan heijastaa sulle sitä, että sä et ole arvokas, susta ei tarvitse välittää, sulle ei tarvitse edes puhua, sunkaan ei tarvitse edes jakaa asioita. Sitten vaan on sen tunteen kanssa, ei tunteelle tarvitse tehdä mitään. Sen kanssa pitää olla. Sitä ei tarvitse lähteä selittämään, sen kanssa pitää hengittää. Se on just sitä, mitä meille ei ole opetettu lapsena. Tämä on just sitä, mistä mä äsken puhuin, itsensä kannattelua sen tunteen kanssa. Tämä on Johanna ja Emma just se tunne. Älä lähde selittää, älä lähde kysyä, miksi toinen toimii. Ei sillä ole mitään merkitystä. Älä lähde kysymään mitään. Lähde vaan tuntemaan se viha, se ärsytys, se arvottomuus, kaikki se. Lähde kiinnostumaan siitä sun tunteesta. Älä lähde kysyä siltä toinen, että miksi hän toimii noin. Ei hän tiedä, ei hän osaa vastata. Eikä se ole mitenkään merkityksellistä. Ei se tule ratkeamaan sillä. Se tulee ratkeamaan ainoastaan sillä, että sä oikeasti syvennyt nyt siihen, että sä mietit tätä tunnetta. Sä oikeasti oot sen, niin kuin, sä syvennyt tuntemaan, missä kohti sun kehossa se tuntuu, se helvetin raivo sitä kohtaa, että joku ihminen niin kuin, vaan heijastaa sulle tommosta asiaa. Mitä sen alla on? Onko sen alla surua? Mitä hittoa? Kuka ihminen voi olla semmoinen, että se on, niin kuin, tämä on sama suhde kuin se olisi niin kuin, lapsen ja aikuisen välinen suhde, tämä on samantasoinen suhde, tämä on kiintymyssuhde, samalla tavalla me tarvittaisiin toista aikuista, ja sitten se toinen aikuinen heijastaa sulle sitä, että mä en oo sunkaan, mä en tuu sulle, mä en puhu sulle. Missä sun kehossa se tunne tuntuu? Kerro mulle, Emma, että missä se tuntuu, se sun tunne siellä kehossa, tai Johanna. Oot kiinnostunut ainoastaan siitä sun kehollisesta tunteesta. Älä välitä siitä, mitä se toinen, miksi se tekee niin. Ei sillä ole mitään merkitystä. Hän ei oo se, ketä sä kaipaat siinä.
Mä tiedän, että sun mieli ja keho ja kaikki koittaa selittää sulle, että sä toivoisit, että se toinen tulisi sun luokse, mutta se oikeasti, mitä sä kaivaisit, on se, että sä tulisit sinne. Ja sä tulisit sinne, mutta sun täytyy ensin uskaltaa olla sen kehollisen tuntemuksen kanssa, mitä se sulle tuottaa, kun se toinen ihminen heijastaa sulle sitä. Sen takia tämä on vallankumous. Tämä ei ole mitään semmoista, että me kysytään toiselta, että miksi sä teet noi. Eihän, ei sillä ole mitään väliä. Merkityksellä me sen että miltä sun kehosta silloin tuntuu. Me ei päästä syvemmälle, jos me lähdetään edelleen kysymään miksi, mitä. Ei, meidän täytyy tiputtaa kaikki ne pois. Ihan mahtavaa, että tämä tuli tässä, koska tämä jotenkin niin kuin, tässähän me päästään vasta niin kuin asian ytimeen. Uskalla olla sen tunteen kanssa, mitä se herättää, kun se toinen kääntää sulle selän. Anna hänen olla. Älä kiinnitä hänen mitään huomioon. Keskity siihen sun mahassa olevaa vaikeeseen tunteeseen. Hengitä sen kanssa. Me voidaan yhdessä hengittää nyt vaikka sen kanssa. Se on merkityksellistä. Mikään muu ei ole merkityksellistä. Sinä olet tärkeä. Sä olet se sun elämän tärkein ihmissuhde. Sinä tulet nyt sinne itsesi luokse. Sä kiinnostut siitä sun tunteesta siellä sun kehossa, siitä sun mahassa olevasta tunteesta, mikä tuntuu haastavalta. Se tuntuu just helposti siellä keskellä kehoa, se tuntuu rintakehässä, mutta se mitä me aina tehdään, me siirretään se johonkin, toi toinen sitä ja tätä. Ei, ihan sama. Tämä on minun tunne, minun keho, minun elämä. Tämä on sinun keho, sinun tunne, sinun elämä. Sinä olet kiinnostunut vain siitä nyt tässä hetkessä, mikä nostaa sulle sen. Tämä on erittäin tärkeä kohta. Seuraavan kerran, kun se tulee se tunne ja sitten sulle tulee se tilanne, että sä haluut niin kuin, tai nyt sä haluaisit mennä kertoa sille puolisolle, että hei, että mä kuulin tällaista ja tällaista. Ja sitten sä kokisit taas sen saman jutun siltä toiselta, että se on silleen, aha, joo, kiva. Tai sitten ei sitäkään. Tai sitten se on silleen, että miksi sä aina noista niin kuin mulle, tai jotain, mitä tahansa se nyt olisikaan. Niin, okei, sä voit mennä siihen, mutta, mutta älä lähde enää kysyä miksi, vaan lähdet vaan niin kuin tuntee sen tunteen. Koska siellä alla on se, nyt tässä oli se ajatus, toinen ihminen ei halua kertoa mulle mitään, hän ei halua edes niitä hänen vaikeita asioitaan kertoa, hän ei ole varmaan kiinnostunut minusta, hän ei halua olla tunnetasolla yhteyden mukaan, ajatuksen taso, kehon tunne, just vaikka se vatsa tai rintakehä tai mikä tahansa, mitä se sulle tekee siinä tilanteessa, meekö sä suppuu, lähdetkö sä poispäin, tuleeko sulle ahdistava rintakehän tunne, kehollinen tunne, mitä sä tunnet siinä, henkitä sen kanssa. Siellä alla on se sun kulta. Siellä on se emotionaalinen trauma sen alla. Mä tiedän, että on tosi paljon ja niin kuin tavallaan uudenlaista näkökulmaa näin lyhyeseen aikaan, mutta onneksi meillä on toi huominen päivä vielä aikaa. Ja sitten jos sua kiinnostaa lähteä niin työskentelee oikeasti tämän, jos sä haluat ihan oikeasti aidosti lopettaa nyt sen, jos sä haluat oikeasti aidosti päästä eteenpäin, jos sä haluat oikeasti aidosti olla kysymättä miksi enää ja lähteä kokea enemmän sitä rakkautta ja vapautta sieltä, niin sä oot tosi tervetullut tuohon tietoinen parisuhdeohjelmaan, jossa me oikeasti mennään tavallaan tää läpi. Mennään ensin se omalle puolelle asettaminen, oman hermoston tunnetaakan kautta, oma prosessi omalla puolelle asettaminen, sen omistaminen, joka on minun, kuka mä oon parisuhteessa ja yksin, mitä mä aidosti tarviin parisuhteesta ja miten mä saan sen todeksi. Miksi minä edelleen heijastan itselleni tämmöistä mun läheisemmässä ihmissuhteessa? Kiinnostus siitä, älä kiinnostu siitä, miksi se toinen on tekemättä tai tekee jotain. Sitten se yhteisen ymmärtäminen, mitä me on luotu meidän välille
ja miksi, mitä se parisuhde kaipaa, mitä tiettyjä kehoja ja mallia siellä on, mitä ylisukupolvista ketjuja taakaan siirtämistä ja sen lopettamista. Ja sitten toki sen eteenpäin katsominen, että miten jatkossa niin kuin ymmärrän, että miten pääsee tästä eteenpäin. Jos sä oot kiinnostunut tästä tietoinen parisuhdeohjelmasta, niin laita mulle viestiä. Mä en nyt mene sen syvemmin siihen, mutta halusin tämän, koska kyllä voi olla kyse siitä, että lapsuudessa syntynyt emotionaalinen trauma toistuu tässä parisuhteessa. Eli ihan samanlainen etäinen suhde kuin esim. Omaan vanhempaan. Kyllä, nimenomaan just siitä. Sitä mä oon yrittänyt tässä koko ajan kertoa. Että niin kauan ennen kuin me opitaan olemaan sen meidän emotionaalisen trauman kanssa, niin kauan se tuottaa meille samantyyppisiä kokemuksia meidän elämässä, niitä samantyyppisiä etäisyyden kokemuksia suhteessa toiseen ihmiseen, kun meillä on ollut jossain vaiheessa meidän elämässä. Eli suhteessa just siihen meidän ensisijaiseen huoltajaan tai suhteessa jossain aikaisemmissa ihmissuhteissa tai missä tahansa, niin kauan se tavallaan niin kuin pyörittää meitä siinä. Ei sinussa ole yhtään mitään vikaa, et sä luo mitään, sä oot ihan täysin riittävä. Sinussa on kaikki palikat sellaiseen ihmissuhteeseen, jossa on täysi yhteys, jossa sä pystyt olemaan. Ja yhteyshän ei tarkoita sitä, että meillä ei olisi haastavia tunteita suhteessa toiseen ihmiseen, tai se meidän parisuhde ei nostaisi meissä tai haastavia tunteita, tai siellä ei olisi välillä haastavaa. Yhteys on sitä, että me pystytään olemaan senkin kanssa. Me kasvatetaan meidän kapasiteettia kokea erilaisia tunteita ja silti olla yhteydessä toiseen ihmiseen. Tätä mä oon tavallaan koettanut tässä koko ajan selittää. Että niin kauan ennen kuin me opitaan olemaan sen kanssa, opitaan tietyllä tavalla vapauttaa meidän kehoa siitä, niin kauan se meidän keho nappaa niihin, sitten ne tunteet tulee esille, sitten me ajatukset alkaa sitten pyöriä just sitä, mä en riitä, toi toinen ei riitä, mä en saa koskaan kokea syvää yhteyttä toiseen ihmiseen, niin kuin, me ei voi koskaan, sitähän se niin kuin on, just nimenomaan sitä. No niin, ei mennyt hukkaan. Hyvä. Ja sitten jos sä haluat lähteä just työskentelemään sen emotionaalisen trauman kanssa, niin tervetuloa sitten tuohon ohjelmaan, koska se on sitten ehkä se seuraava vaihe, koska me ollaan edelleen sillä mielen tasolla. Mutta joo. Kiitos ihan hirveästi ja kiitos, jos sait jonkun oivalluksen itsellesi. Kiitos, jos pääset huomen paikalle, niin voidaan lähteä vielä eteenpäin tästä. Mutta ja ihan valtava iso kiitos, jos laitat jotain palautetta mulle, niin mielelläni otan vastaan. Mutta ihanaa iltaa sulle ja palataan huomenna asiaan. Kiitos.